Saila. No, Kukahan on tämä, joka kävi äsken täällä keskustelussa? Tiina Lehtonen on Kymensaari. Kymensaari. Häntä ei tarvitse mennä sitten. Että hän on toimittaja merkannut läsnä olemassa. Ei. Ei ihan ensin kukaan. Eikö tuolla istukaan? Okei, joo. Joo. Ei jäänyt. Ei, joo. Hyvä. Minä vielä aikaa vankoja. Mä sanon, että mä aloitankin sen nyt jo, kato, niin se on lyhyt pieni muodollisuus. Joo. No sehän kello on tasan. Kello on tasan. Tervetuloa toukokuun valtuuston kokoukseen. Ja ennen kokouksen alkua pieni muodollisuus. Meillä on nimittäin yksi pyöreä syntymäpäivä ollut tässä taannoin ja pyydänkin tänne kaupunginhallituksen puheenjohtajan Sami Virtasen. Ja koska nyt on miesolettama kysymyksessä, niin uskallan sanoa, että Sami täytti 50 vuotta. Kiitoksia muistamisesta merkkipäivästä. On jo yli kuukausi tullut kysyn Pasilta, että meilläkö näin vanhoja muistaa. Minä sanon, että näin vanhoja kuin Samini muistella. No niin, onnea siis vielä kerran Samille. Ehkä on hyvä ottaa tämä lista myös esille täältä, niin päästään asiaan. Eli ensin todetaan läsnäolijat, eli pykälä, mennään toteamaan siis läsnäolijat, saa painaa varmaan jo nappia. Tämä on aina ongelmallinen, että painakaa ensin ykköstä ja sen jälkeen sitä kakkosnappia. Kuka puuttuu, nostaa käden ylös. No niin, läsnä 50 valtuutettua. Poissaolostaan ovat ilmoittaneet Mia Kurttila, Niina Brask, Kim Soares, Juhani Hodju, Joonas Mielonen, Juho Eerola, Samuli Sipakov, Tero Flink ja Ilari van der Steen. Sekä Karina Jäntti, joka on ilmoittanut saapumansa kello 16, ja Petri Pekkola, joka poistuu vasta 20. No se on... Petri on täällä sitten pitkään. Ja vastaavassa järjestyksessä kutsuttu seuraavat varavaltuutetut paikalle. Mia Harkko, Milla Tuomela, Kari Niininen, Pentti Välipakka, Maarit Räsänen, Tiina Mikkonen, Susanna Blumberg, Kimmo Dufva ja Saku Sorsa. Ja Karinan tilalle kutsuttu Jarkko Vuorela ja tarvittaessa Petri Pekkolan tilalle Suvi Silvala. Läsnäolijat todettu. Kokous on siis laillinen ja päätösvaltainen. Seuraavaksi vuorossa pöytäkirjan tarkastajat, pykälä 46, ja vuorossa ovat valtuutetut Sirpa Paatero ja Pekka Posti. Ja Sirpalle käy ja Pekalle käy. Hyvä. Pöytäkirjan tarkastajaksi valittu valtuutetut Paatero ja Posti. Pykälä loppuun käsitelty. Seuraavaksi pykälä 47, eli käsittelyjärjestys, ja ehdotus on, että hyväksytään listan mukaisena. Tästä puheenvuoroja, ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätetään hyväksyä listan mukaisena. Ja pykälä 48, eli talousarvion muutos. Lyhyt taustahan tälle on se, että olemme varmaan ensi vuonna aikamoisen kurimuksen edessä. Valtionosuuksien leikkaannuttua niin reilusti, niin joudumme ennakoimaan hieman meidän taloutta jo tänä vuonna. Ja ehdotus kuuluu: valtuusto hyväksyy kaupunginjohtajan ehdotuksen talousarvion muutokseksi 2023. Kaupunginvaltuusto hyväksyy lautakuntien käyttösuunnitelmiin muutokset edellä esitetyillä toimenpiteillä ja oikeuttaa talousyksikön toteuttamaan talousarvion tarvittavat tekniset muutokset ja korjaukset.
Ja tästä pidetään ensin ryhmäpuheenvuorot ja mielestäni kuitenkin Sami Virtanen voisi kaupunginhallituksen puheenjohtajana aloittaa. Nyt. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Viime syksynä, kun teimme tälle vuodelle talousarviota ja suunnitelmaa vuosille 2024-2025, näyttäytyi vuosi 2024 siltä, että teemme alijäämää noin 9 miljoonaa euroa. Niissä laskelmissa meidän valtionosuudet oli tasoa 20-21 miljoonaa. Alkutalvesta sen aikaiset valtionosuuslaskelmat näyttivät, että meidän valtionosuudet olisi ensi vuonna tasoa 10 miljoonaa, ja silloin meidän viranhaltijajohto käynnisti talouden tasapainottamisen tekemisen jo tälle vuodelle ajatuksena, että jo valmiiksi tälle vuodelle suunniteltu ylijäämä olisi mahdollisimman suuri, jotta saisimme kerrytettyä meidän kumulatiivista ylijäämää ikään kuin puskuriksi niille vaikeille tuleville vuosille, mitä meillä on edessä. Mielestäni tämä oli ihan oikea lähestymistapa meidän virkamiesjohdolta ja oli aivan oikein, että tällainen tämän vuoden talousarvion avaamisprosessi käynnistettiin. No valitettavasti kesken vuoden, kun tehdään taloussäästöjä, niin silloin mennään aina sille perinteiselle juustohöylälinjalle ja jokainen meistä tietää, että se ei ole se järkevin ja paras tapa löytää säästöjä. Mutta kun tiedetään, että sen alkutalven valmistelukäskyn jälkeen olemme saaneet vielä uusia valtionosuuslaskelmia, joka näyttää, että meidän valtionosuudet on tulevina vuosina luokkaa 4,5 miljoonaa. 16,5 miljoonaa, jopa yli vähemmän kuin mitä viime syksynä ennakoitiin olevan. Ja jokaisen tässä salissa täytyy ymmärtää, että meillä ihan oikeasti on talouden kanssa näillä luvuilla erittäin suuria haasteita edessä. Toki on mahdollista, ja kädet kyynärpäitä myöten ristissä toivomme varmasti jokainen tässä salissa, että ne valtion osuudet kääntyisi vähän paremmiksi kuin mitä tämänhetkiset arviot näyttää. Mutta kuka meistä jaksaa uskoa, että ne palautuu sille tasolle, mitä viime syksynä me kuvittelimme niiden olevan. Sen takia on äärettömän tärkeää, että tänään pystytään tekemään päätöksiä, joilla saadaan sitä tämän vuoden tulosta suunniteltua paremmaksi. Mutta jokainen kyllä saa varautua myös siihen, että nämä ei ollut ensimmäiset talouspäätökset, mitä me tämän vuoden aikana tehdään. Meillä on talousarvioprosessi lähdössä käyntiin. Kaupunginhallitus saanee kesäkuun kokoukseen raamit, jonka pohjalta ruvetaan talousarvioa valmistelemaan. Ja pelkään pahoin, että sit ei enää millään juustohöylällä pystytä säästämään, vaan meidän pitää ihan oikeasti alkaa keskustella siitä, että mitä palveluja meillä tässä kaupungissa jatkossa on. Haluan antaa meidän hallintokunnille, vastuualueille, toimialueille erittäin suuren kiitoksen siitä työstä, mitä ovat viime vuosina tehneet. Missään nimessä meidän talouden ongelmat ei johdu siitä, että meidän oma organisaatio eläisi yli varojen tai ei kykenisi järjestää toimintaa taloudellisesti tehokkaalla tavalla. Siitä ei ole kyse. Sen takia on erittäin harmillista tämä tapa, mihin me nyt jo olemme joutuneet, että monessa kohtaa jo valmiiksi niukkoja resursseja juustohöylätään. Mutta jotain täytyy tapahtua valtakunnan tasolla. Jos katsoo niitä viimeisimpiä valtionosuuslaskelmia, Kokkola, suurin piirtein meidän kokoinen kaupunki, valtionosuudet 30 miljoonaa ennusteen mukaan. Porvoo, suurin piirtein meidän kokoinen kaupunki, 50 miljoonaa. Salo, meidän kokoinen kaupunki, 25 miljoonaa. Meillä 4,5 miljoonaa, joka on suurin piirtein samaa tasoa kuin naapuri Pyhtää tulee saamaan. Meillä 50 000 asukasta, Pyhtäällä 5 000 asukasta. Meidän pitäisi kuitenkin järjestää ne samat lakisääteiset palvelut niin Kotkassa, Porvossa, Salossa kuin Pyhtäällä. Näin ei voi jatkua. Kotkan kaltainen kaupunki niin joutuu aivan kohtuuttoman tilanteen eteen näillä luvuilla.
Vielä yksi luku tähän loppuun. Kauniainen, jossa peritään Suomen pienintä veroprosenttia, taitaa olla onko 36 vai 86, en muista niin tarkasti, tulee saamaan valtionosuuksia näillä nykyisillä laskemilla 2 225 euroa per asukas. Meidän valtionosuus on 95 euroa per asukas. Näillä sanoilla niin oikein, meinasin sanoa mukavaa talouspäätöskeskustelua, mutta toivon, että käymme hyvässä hengessä keskustelua ja saamme tänään päätöksiä aikaiseksi, jotka helpottavat edes vähäsen meidän tulevia talouspäätöksiä. Ja kiitos Sami. Ja siirrytään ryhmäpuheenvuoroihin ja ensimmäisenä vuorossa Tiina Montonen SDP-ryhmästä. Tiina, ole hyvä. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Olemme avaamassa kaupungin vuoden 2023 talousarviota näin kesän kynnyksellä tarkoituksena sopeuttaa toimintaa vastaamaan paremmin tulevien vuosien talouden haasteita. Yllätyksenä tämä ei tule tälläkään kertaa. Vuoden 2023 talousarviokäsittelyssä viime syksynä saimme kuulla, että valtionosuuslaskelmissa on riski muutoksilla ja tiesimme, että talouden epävarmuudesta johtuen joudumme mitä todennäköisimmin sopeuttamaan talouttamme jatkossakin. Ikävintä tässä on se, että tuntuu, että mikään ei riitä. Tulevaisuuteen on kuitenkin katsottava ja toimittava sen mukaan. Erityiseksi tämän tekee se, että tavoittelemme suurta yli 16 miljoonan euron ylijäämää puskuriksi tälle vuodelle, koska vuodet 2024 ja 2025 näyttävät pahasti alijäämäisiltä ja siihen näillä tasapainottamistoimilla etsitään jo osittaista helpotusta. Eläminen hyvinvointialueiden rahoitusmuutosten, väestön vähenemisen, työttömyyden, koronan ja Ukrainan sodan vaikutusten jälkeisessä maailmassa kaikkine hinnankorotuksineen ei ole voinut olla vaikuttamatta myöskään kuntatalouteen. Murrosvaihe on taloudellisesti vaikea ja inhimillisesti monen asian kohdalla ikävä toteuttaa. Talouden säästötavoitteeksi on määritelty 3% vuoden 2023 talousarvion toimintakuluista eli 4,4 miljoonaa. Vastuualueiden tasapainotustoimenpide-esitykset ja talousarvion tarkennukset ovat yhteensä 6 miljoonaa euroa. Säästöjä ja tulojen lisäyksiä ollaan kohdistamassa lautakuntiin, kaupunginhallitukseen sekä pieneen osaan konserniin kuuluvista yhtiöistä. Virkamiehet ovat etsineet säästökohteita parhaan kykynsä mukaan. Talousarvion aukaisua varten henkilöstökustannuksien korotukset ja verotulot on tarkistettu viimeisemmän arvion mukaiseksi. Valtionosuudet on päivitetty vastaamaan kuluvan vuoden tilityksiä ja suunnitelman mukaiset poistot on päivitetty, kuten investointilistakin. Päivityksen jälkeen investointitaso nousi noin 1 miljoonalla eurolla johtuen viime vuonna tekemättä jääneistä kohteista. Vähän myös viime vuodesta. Talouden suhteen Kotka on pyrkinyt kirjaamaan viime vuoden tilinpäätöksen realistiseksi, mikä on hyvä asia. Voi vain todeta, että viime vuoden veronkorotus oli talouden valossa perusteltu. Syksyn talousarviokäsittelystä näyttää tulevan vaikea ja veronalennushaaveille tuskin on sijaa. Emme luule, että säästäminen olisi kenellekään helppoa. Palveluiden huonontumisesta ei ole helppo päättää, saati toteuttaa tai joutua säästöjen kohteeksi. Ne säästöt koskettavat kyllä meitä kaikkia. Työnantajan edustajana meidän on myös pidettävä huoli jaksamisesta. Henkilökunnan työn tulee olla tasapainossa, siis sopiva määrä työtunteja työmäärää kohden, etenkin tässä tilanteessa, jossa koko yhteiskunnassamme on pulaa osaajista, eikä rekrytointi tehtäviin ja sijaisuuksiin ole aina helppoa.
Kunnat eivät voi jäädä yksin tällaisessa tilanteessa. Suomen tulevalla hallituksella on töitä. Sen tulee osaltaan vahvistaa elinvoimaa, kilpailukykyä, hyvinvointia, tukea työllisyyttä ja koulutusta, jotta Suomeen saadaan uusia osaajia. Kuntia ja kuntalaisia ei pidä laittaa epätoivoiseen tilanteeseen yltiöpäisillä säästötavoitteilla. Sosiaalidemokraattinen valtuustoryhmä esittää poistettavaksi 121 kohdan tasapainotustoimenpidelistauksesta kohdat 43, 96, 99, 101 ja 115. Emme halua pienentää rahoitusta nuorten työpajoilta. Ylibudjetointivuodet ovat olleet koronavuosia, jolloin nuoria on ohjautunut paljon vähemmän pajoille. Tänä vuonna heitä on ollut enemmän, emmekä halua nostaa yhdenkään nuoren tietä pystyyn näillä säästöillä. Palkkatukijakso on monen nuoren ensimmäinen oikea työsopimusjakso, joilla vahvistetaan työelämän taitoja ja voidaan aloittaa osaamisen kerryttäminen, mikä on tie jatkokoulutukseen tai työllistymiselle. Jos kuntien rahoitus laskee myös valtionosuus. Sen suuruus riippuu alueen tilanteesta ja meillä on syrjäytyneitä ja työttömiä tällä alueella. Se riippuu myös kuntien omarahoitusosuudesta, vaikuttavuudesta, laadusta ja nuorisolain 2. pykälän toteuttamisesta. Nuorten työpajojen rahoitus tulee 60% kunnilta ja 35% kohdennettuna valtion avustuksena ja palkkatukena. Muut Etelä-Suomen, siis Etelä-Kymenlaakson kunnat eivät ole laskemassa rahoitustaan. Perusopetuksen tuntikehyksen ja 2 valtakunnallisen tuntijaon minimimäärän ylittävän vuosiviikkotunnin haluamme säilyttää nykyisellään ja tukea tämän toimenpiteen kautta kaikkien lasten nuorten oppimista, muun muassa pitämällä ryhmäkoot kohtuullisina. 5-vuotiaiden maksuton varhaiskasvatus tulee Kotkassa säilyttää. Opetus- ja kulttuuriministeriön kokeilu 2-vuotisesta esiopetuksesta Oikeus oppia kehittämisohjelma päättyy ensi vuoden toukokuun loppuun. Tällä vahvistetaan muun muassa koulutuksellista tasa-arvoa. Ja tarkoitus on ollut, että toiminnasta tulisi pysyvää kokeilun jälkeen koko Suomessa. Lukiokoulutuksen säästöistä esitämme poistettavaksi kohdasta 109 Lyseon lukio 53 000 euroa. Säästökohteeksi jää vielä 24 943 euroa muita kuluja ja kohdasta 110 Karhulan lukion kurssitarjonnan vähenemisestä esitämme poistettavaksi 18 000 euroa. Säästökohteeksi jää 37 293 euroa muita kuluja. Kiitämme myös nuorisovaltuustoa kannanotosta lukiokoulutuksen kurssitarjonnan säilyttämisestä. Pidämme tärkeänä kohtaa 43 ulkoilureittien ja raittien säilyttäminen. Niitä on eri puolilla Kotkaa, muun muassa Sapokan vesipuistossa, Meriniemessä, Jumalniemessä, Lankilassa ja muissakin paikoissa. Liikunnan ympärivuotinen tukeminen on ennaltaehkäisevää terveydenhoitoa ja sinänsä tärkeää. Esitämme kohdan 51 tekstin lisäystä niin, että varahenkilöresurssi jätetään käyttämättä vain vuonna 2023. Varahenkilöstö on tärkeä voimavara toimintojen ylläpitämisessä ja syksyn talousarviokäsittelyssä asiaa voidaan mielestämme tarkastella uudelleen. Kohdasta 72 esitämme poistettavaksi 10 000 euroa, koska kulttuurin vastuualueella on tapahtunut muutosta koskien meripäivien kulttuurituottajan määräaikaista toimea, henkilöstön riittävyyttä ja sinne säästöksi jää vielä 5 863 euroa. 6 miljoonan euron tasapainottamistoimenpiteistä esitämme poistettavaksi 356 781 euroa.
Kiitos Tiina. Seuraava ryhmäpuheenvuoro kokoomuksen RKP-ryhmältä Riina Brufors. Riina, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät kanssavaltuutetut ja muut kuulijat. Tänään olemme väistämättömien, mutta niin kipeiden päätösten äärellä, kun joudumme tulevaisuuden taloudellisten näkymien merkittävästi huononnuttua tekemään kesken vuoden muutostalousarviota. Nyt virkamiesten valmistelemalla talouden tasapainottamislistalla on myös sellaisia säästökohteita, joista varmasti kukaan ei olisi halunnut joutua tinkimään. Siksi aihe on puhututtanut ymmärrettävästi runsaasti jo ennakkoon. On myös kyselty, että miten tämä tilanne voi tulla meille yllätyksenä kesken vuoden. Todettava on kuitenkin, ettei ole tullut täysin yllätyksenä ainakaan kokoomus RKP-valtuustoryhmälle. Ryhmämme on vaatinut talouden tasapainottamisohjelman laatimista etupainotteisesti jo vuosien 2022 ja 2023 talousarvioiden alkuperäisten käsittelyjen yhteydessä. On ollut nähtävissä, että varaa ei tule enää olemaan kaupunkiorganisaation ja sen palveluiden pyörittämiseen nykyisessä muodossa. Tekisin mieleni sanoa, että nyt sen, minkä taakseen jätti, edestään löytää. Hyvinvointialueiden rahoitustarpeen konkretisoiduttua kuntien valtionosuuksien ennustetaan romahtavan entistäkin jyrkemmin ensi vuonna, ja tähän meillä ollaan nyt reagoimassa. Virkakunnan valmistelmalistalla on tunnistettu 121 käyttötalouden tasapainotustoimenpidettä. On kuitenkin otettava huomioon, että osa näistä on luonteeltaan enemmänkin todettavia budjettikorjauksia, ei todellisia leikkauksia. Esimerkiksi nuoriso-ohjaajat, joita ei saatu rekrytoitua heti vuoden alussa, säästi teknisesti 3 kuukauden palkkavarauksen, mutta tehtävät täytettiin ja pysyvää pienennöstä kaupungin menoihin ei ole enää odotettavissa. Listalla onkin vain rajallinen määrä tasapainotustoimenpiteitä, joilla on todellinen kaupungin taloutta sopeuttava vaikutus tänä ja osin tulevana vuonna. Valitettavan moni näistä kohdistuu ikävällä tavalla lapsiin ja nuoriin. Monet valtuutetut ja kotkalaiset ovat perustellusti ollutkin huolissaan säästökohteiden vaikutuksista näihin ryhmiin. Haluankin tehdä selväksi. Tuntuu pahalle nähdä esitys koskien tuntikehysleikkauksia. Tuntuu pahalle nähdä esitys 2 valtakunnallisen minimimäärän ylittävän vuosiviikkotunnin poistamisesta, koska matematiikan ja ruotsin opetusta pidämme monella tapaa erityisen tärkeänä. Tuntuu pahalle nähdä esitys lukioiden kurssitarjonnan supistamisesta. Tuntuu pahalle nähdä esitys koulujen budjettivarauksien pienentämisestä, koska nämä säästöt kohdistuvat myös oppimisympäristöjen kehittämiseen. Tuntuu myös pahalle nähdä esitys 5-vuotiaiden maksuttoman varhaiskasvatuksen poistamisesta, joka on ollut Kotkalta hieno kädenojennus lapsiperheille. Kuitenkin kaikkien on syytä ymmärtää ja pitää mielessä, että taloudesta huolehtiminen on mitä suurimmassa määrin lapsista, nuorista ja tulevista sukupolvista huolehtimista. On myös muistettava, että meidän päätöksentekijöiden toimintaa täällä ohjaa ensisijaisesti laki. Meidän pitää pystyä toteuttamaan lakisääteiset tehtävämme ja meidän on varmistettava, että kaupungin talous pysyy tasapainossa. Jos emme tee tänään myös kipeitä päätöksiä, joilla pystymme kerryttämään kumulatiivista ylijäämää edessä olevien vaikeiden vuosien puskuriksi, niin laiminlyömme talouden tasapainoisuus lakivelvoitteen päättäjinä. Virkakunta on valmistellut meille esityksen talouden tasapainottamiskohteista virkavastuulla. Haluankin antaa tässä kohtaa siitä kiitokseni heille.
Olemme myös saaneet vakuutuksen siitä, että esitetyillä toimenpiteillä lakisääteiset tehtävämme eivät vaarannu ja että opetustoimi ei joudu kärsimään kohtuuttomasti esitetyistä säästöistä. Kokoomus RKP-valtuustoryhmä luottaa siihen, että tässä vaikeassa tilanteessa päivittäisessä operatiivisessa toiminnassa kiinni olevat virkamiehet ovat tuoneet päätöksentekoon säästöesityksiä parhaan mahdollisen harkinnan mukaan. Vastuullisen taloudenpidon nimissä ja annetut reunaehdot huomioiden kokoomus RKP-ryhmä olisi ollut periaatteellisella tasolla halukas hyväksymään muutoksen talousarvion 2023 pohjaesityksen mukaisesti. Kuitenkin vaikeassakin taloudellisessa tilanteessa ryhmämme tulee antamaan tukensa joihinkin muutosesityksiin koskien opetustoimea ja varhaiskasvatusta. Olemme sivistyspuolue, jolle säästöt kasvatuksesta ja koulutuksesta eivät koskaan ole ensisijaisia tai mieluisia. Esitämme kuitenkin, että realisoimatta jäävät säästöt katetaan investointiohjelman riviltä 651371 maaomaisuuden hankinnat niin, ettei 300 000 euron korotusta kyseiselle riville tehdä. On silti ymmärrettävä, että tänään käsittelyssä oleva kaikki kaupungin vastuualat kattava säästöharjoitus on valitettavasti vasta alkusoittoa verrattuna siihen, mitä eteemme on vielä tulossa, sillä sopeutustarve vain kasvaa tulevina vuosina. Samalla säästökohteiden löytäminen tulee yhä haastavammaksi. Ryhmässämme vallitsee selvä näkemys siitä, että juustohöylääminen, jota tällä kertaa on tehty, ei tule enää kyseeseen, vaan tarvitsemme aitoja rakenteellisia muutoksia. Edellytämmekin virkamiehiltä seuraavan talousarvion selkeitä esityksiä siitä, mitä muutoksia palvelutasoon ja kaupungin organisaatioon voidaan tehdä, jotta käyttötaloutemme pystytään tulevaisuudessa sopeuttamaan riittävästi ja pysyvästi. Näiden lisäksi investointiohjelmamme on arvioitava kriittisesti uudelleen. Näistä ensimmäisenä Karhulan suunnitteilla olevan koulukeskuksen koon pienentäminen palveluverkkoselvityksen mukaisesti. Toivon kaikilta kanssavaltuutetuilta ja kotkalaisilta ymmärrystä tässä vaikeassa tilanteessa. Vaikka se ei meitä tänään lohduta, niin sote-uudistuksen jälkeisessä Suomessa monet kunnat ovat samassa haastavassa tilanteessa kuin mekin. Lähitulevaisuudessa häämöttää myös TE-palveluiden siirto kunnille ja odotankin valtakunnan tasolta kestäviä päätöksiä valtionosuuksien ja kuntien vastuiden suhteuttamisesta realistiselle tasolle. Kiitos. Kiitos Riina. Ja seuraava ryhmäpuheenvuoro tulee perussuomalaisilta, ja koska Samuli on ehkä leikkauspöydällä tällä hetkellä, niin Arttu Petteri Klami varapuheenjohtajana. Arttu, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, virkamiehet ja muut läsnäolijat. Kotkan kaupungin virkamiehet ovat valmistelleet talouden sopeutumislistan tälle vuodelle, joka on nyt meillä käsittelyssä. Listaa läpikäydessämme perussuomalaisten valtuustoryhmä totesi, että Kotkan kaupungilla on edelleen paljon ilmaa taloudessaan ja toiminnassaan. Varsinkin kun Suomessa hyvinvointialueen uudistuksen myötä kunnat ja kaupungit ovat murroksen kourissa koko maassa. Onkin syytä alkaa tarkastelemaan kaupungin kaikki toiminnot läpi ja pitää Kotka sellaisena kaupunkina, jossa peruspalvelut olisi tuotettu laadukkaasti ja kustannustehokkaasti ilman ylimääräisiä maailmanparannuksia. Tämä on tehtävä siksi, että voimme turvata laissa määritetyt kunnan tehtävät Kotkassa.
Mielestämme virkamiehet ovat laatineet esityksen viisaasti, kun etsivät säästöjä muun muassa kokousten vähentämisestä ja kokoustarjoilujen lopettamisesta, koulutus- ja muiden virkamatkojen vähentämisestä, palvelujen ostoista, vuokratilojen vähentämisestä sekä hallintohenkilökunnan palkkaamisesta. Mielestämme myös konsulteille maksettuja palkkioita tulisi vuositasolla vähentää pysyvästi, tai ainakin mahdollisuuksien mukaan palkata paikallinen henkilö kautta yritys tai se konsultti. Selvitystyö ja muutaman dian esittäminen, kun voi maksaa kymmeniä tuhansia euroja. Lisäksi pyrittävä hyödyntämään kaupungin omaa henkilöstöä mahdollisimman laajasti. Mitä tulee varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen suunniteltuihin leikkauksiin, perussuomalaisten valtuustoryhmä ei näitä kaikkia esitettyjä säästötoimia pysty kannattamaan, koska mielestämme jälleen kerran pienten lasten kustannuksella haettavat säästöt eivät ole kenenkään etu ja joudumme tulevaisuudessa maksamaan siitä ison laskun. Mutta esimerkiksi ryhmämme on tullut siihen tulokseen, että 5-vuotiaiden maksuttomasta varhaiskasvatuksesta on syytäkin luopua, sillä olemme huolissamme lasten yhdenvertaisesta oppimisprosessista. Ministeriön julkaisemassa vuodelta 2023 2-vuotisen esiopetuksen kokeilun väliraportissa todetaan johtopäätöksissä, että nuorempien lasten kustannuksella joudutaan tekemään henkilösiirtoja, koska esiopetuksen opettajien pätevyysvaatimukset ovat tiukemmat kuin varhaiskasvatuksessa, ja tämä huoli nousi esiin jo kyselyssä, mikä toteutettiin aikaisemmin varhaiskasvatuksen kentällä. Tähän asiaan voidaan varmasti palata, kun resurssit varhaiskasvatuksessa ovat kunnossa ja lopullinen raportti valmistuu vuonna 2025, jolloin tiedetään niin hyödyt kuin sudenkuopat, joita tähän liittyy. Myös yksityistieavustukset ovat puhuttaneet ryhmässämme. Avustusten kokonaan maksamatta jättäminen olisi paha takaisku tietyille alueille. Kuitenkin pitää muistaa, että kuntalaiset myös käyttävät näitä yksityisteitä. Niin on myös kohtuullista, että kaupunki osallistuu näiden kunnossapitokustannuksiin. Lisäksi vielä kaupungin keskusta-alueiden valvontakamerat sekä niiden huolto ovat olleet jo vuosia retuperällä. Mitä tekee valvontakameralla, jos ei kuvaa? Perussuomalaisten muutosesitykset, kohta 37, teknisten palvelujen vastuualue, yksityistieavustukset pois, esitys poistetaan listalta. Kohta 99, perusopetus, perusopetuksen tuntikehys, esitys poistetaan listalta. Kohta 101, perusopetus, 2 VVT:n poisto tarjonnasta, esitys poistetaan listalta. Kohta 104, perusopetus, oppilaskuljetukset kautta muut, esitys poistetaan listalta. Kiitoksia. Kiitos Arttu. Ja seuraava ryhmäpuheenvuoro Vasemmistoliitolta. Antti Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Aloitan nyt, koska tässä tulee näitä muutosesityksiä, niin heti niistä meidän poisto- ja muutosesityksistä niin pysyy varmaan kirjanpito kunnossa paremmin. Eli meillähän oli näitä samoja, mitä nyt SDP:n ja perussuomalaisten ryhmät ovat esittäneet, niin myös omina esityksinämme poistoiksi, mutta näitä samoja nyt emme sitten itse enää esitä erillisenä muutosesityksinä, eli ne olivat kohdat 43, 96, 99, 101, 104 ja 115. Lisäksi SDP:n muutosesitys lukioiden tasapainotusta koskeviin 109-110 kohtaan niin, että ei vähennetä sitä lukioiden kurssitarjontaa, mutta säästöt toteutetaan muuten, niin tämä on yhtenevä meidän kaavailemamme muutosesityksen kanssa, joten tätäkin SDP:n esitystä kannatamme, emme siis esitä sitä omanamme. Ja sen sijaan näiden edellä mainittujen lisäksi niin meillä on poistoesityksiä, eli poistetaan kohta 33 leikkikenttien lopetus,
poistetaan kohta 72 kausituottajan palkan osuus, poistetaan kohta 74 niin ikään kausituottajan palkan osuus, poistetaan kohta 75, siirretään lastenkulttuurin vakituisen tapahtumatuottajan palkkaamista, poistetaan kohta 77, kirjastonhoitajan vakansseja ei täytetä, poistetaan kohta 100, koordinoiva opo. Tämän lisäksi 2 muutosesitystä. Kohta 119, avoin varhaiskasvatus ja perhepäivähoito, muutosesitys siten, että poistetaan avoin varhaiskasvatus tästä kohdasta, eli säästö koskisi vain perhepäivähoitoa. Toinen muutosesitys kohta 120, säästöt palvelujen ostoissa. Muutetaan siten, että nämä säästöt muuten toteutetaan, mutta työn ohjauksesta ei säästetä. Sen osuus tuosta kokonaissäästöstä oli noin 5 000 €. Eli nyt pitäisi olla sitten ilmeisesti kartalla, mitä esityksiä on sisällä. Tässä ihan päällimmäisenä totean sen, että tätä koko lisätalousarviokäsittelyähän on vaivannut jälleen kerran kiire. Hyvin nopeasti on jouduttu valmistelemaan. Siinä mielessä kiitettävää työtä virkamiesjohdolta, että nopeaa reagointia ja nopeaa valmistelua on tosiaan jouduttu tekemään aika laajan säästölistan aikaansaamiseksi, mutta kyllähän tässä poliitikkona, joka kuitenkaan ei ole kokopäiväinen poliitikko, vaan käy töissä ja on muitakin velvollisuuksia, niin tämmöisenä sivutoimisena kuntapoliitikkona niin vähän kiireen tuntuu ollut, että miten saa kaiken tämän asiamäärän haltuun. Ja ei sinänsä niin kuin myöskään kateeksi käytä ketään kanssapoliitikkoa, että eihän tämä ole millään lailla optimaalinen tilanne päätöksentekijän kannalta tehdä näin laajasta säästölistasta päätöksiä. Ja en ainakaan itse uskalla sanoa, että todellakin olisi nyt syvällä asiantuntemuksella joka ikisen säästökohdan pohtinut läpi ja katsonut, että mikäs näiden vaikutukset on ja kannattaako tätä tehdä vai ei. Että kyllä tämä kiire valitettavasti vähän nyt sitten aiheuttaa hallaa meidän päätöksenteollekin. Se, mikä tässä on itseä kummastuttanut, on se, että kun kuitenkin lisätalousarviosta päätetään, niin tällä hetkellähän meillä on voimassa oleva talousarvio, mikä syksyllä on päätetty, että miten on mahdollista, että osa näistä säästötoimenpiteistä, joita tänään esitetään, on jo laitettu käytäntöön ennen kuin me poliitikot on päätetty sitä. Se ei ehkä ole mitenkään väärin eikä laitonta eikä näin, mutta on se aika outoa ja näin ainakaan koskaan ole sinä aikana tapahtunut, kun itse on ollut valtuutettuna. Että yleensä pitäisi poliittisen päätöksenteon kautta talousarvion muutokset toteuttaa. No, sitten tähän itse talouteen, mistä varmaan paljon puhutaan, ja usein on puhuttu tässäkin salissa, että kuntalaki velvoittaa taloudenhoitoon ja hyvään taloudenpitoon kuntia, ja meillä on tietyt kriteerit, mitä pitää seurata, mutta pitää nyt muistuttaa, että kyllä se kuntalaki velvoittaa muuhunkin kuin taloudenhoitoon. Kunnilla on aika mittava määrä tehtäviä, joista kunnan pitää huolehtia, ja talous on vaan oikeastaan väline näiden tehtävien toteuttamiseksi. Kuntalaki heti ensimmäisessä pykälässä tiivistää näin. Kunta edistää asukkaidensa hyvinvointia ja alueensa elinvoimaa sekä järjestää asukkailleen palvelut taloudellisesti, sosiaalisesti ja ympäristöllisesti kestävällä tavalla. Se on aika hyvä kiteytys ja tiivistys, mutta tässä huomataan, että talous on vain yksi reunaehto näiden muiden tehtävien hoitamiseen. Tämä saman todennut Anni Jäntti, tohtori Tampereen yliopistosta väitöskirjassaan, hän tiivisti näin, että kunnan ydintehtäväksi määritellään elämisen edellytyksiä luova itsehallinnollinen paikallisyhteisö, siis näin hän määrittelee kunnan. Ja tämän ydintehtävä konkretisoituu demokratia-, talous-, yhteisö- ja hyvinvointitehtävinä. Talous on siis yksi tehtävä ja se on lähinnä väline, ei päämäärä. Taloudessa puhutaan täälläkin usein faktoista ja fiktiosta. Faktojahan taloudessa ja varmoja on oikeastaan vain tilinpäätösluvut. Kaikki muu on enemmän tai vähemmän ennakointia, ennustamista, arviointia. Ja samalla tavalla talouden tasapainotustoimenpiteet, kuten nyt käsillä olevat säästöt ja leikkaukset,
ovat vaikutuksiltaan hyvin epävarmoja. Emme pysty suoraan sanomaan muuta kuin sen, että ehkä tilinpäätöksessä sitten nähdään, että joltain riviltä on poistunut 10 000 euroa, mutta se, että mikä ne pitkän ajan vaikutukset talouteen on, niin sitä on aika vaikea ennustaa. Mutta se, minkä kaikki tutkimuksetkin osoittaa, että varmaa on se, että jos Kotkassa elinvoima laskee, asukasluku vähenee, palvelutaso heikkenee, niin ei sellaista ihmettä tule, että talous paranee samalla ja vahvistuu. Se on mahdotonta. Koko pienenee ja ehkä se on kestävämmällä pohjalla, jos ei menoja ole niin paljon kuin tuloja, mutta ei se ole talouden vahvistumista, jos meidän samaan aikaan elinvoima heikkenee. Nythän sitten tässä kaupunginhallituksen puheenjohtaja piti erinomaisen puheen valtionosuuksista ja se on se keskeisin syy, eli meistä riippumattomista syistä joudutaan tähän säästötalkoisiin. Se ei ole meidän omaa syytämme, että näin on tapahtunut, vaan se tulee kyllä ulkopuolelta, valtion taholta. Ja vielä en toista sitä, mitä puheenjohtaja Virtanen sanoi, mutta vielä sen muistutan, kun olen aikaisemminkin joskus sanonut, että 20 vuotta sitten Kotkan tulorahoituksesta noin puolet tuli valtionosuuksina, 5 vuotta sitten noin 1/4, 25%, ja nyt pahimman ennusteen mukaan noin 4% tulevaisuudessa. Niin ei tarvitse ihmetellä, että minkä takia tasapainottamistarvetta on ollut, minkä takia on pitänyt nostaa veroja, ja silti meidän palvelutaso on heikentynyt. On vielä myyty omaisuuttakin. Eli valtio on yksinkertaisesti yksiselitteisesti koko aika vähentänyt taloudellista vastuutaan kuntien suhteessa. No se on ihan selvää, että nyt näitä tasapainotustoimenpiteitä tarvitaan, mutta sellaisista kohteista ei kannata leikata, jotka pidemmällä juoksulla sit heikentää elinvoimaa ja talouden kestävyyttä. Ja me vasemmistoliitossa ajatellaan, että erityisesti lapsista, nuorista ja lapsiperheiden palveluista leikkaaminen on myös ihan talouden näkökulmasta aika lyhytjänteistä, puhumattakaan sit moraalisesta näkökulmasta. Esimerkkinä, että on varmaan aika vaikea selittää vaikka jollekin pienelle koululaiselle, että hänen pitää osallistua näihin talkoisiin ja joutuu nyt odottamaan 15 minuuttia kauemmin koulun pihalla bussiin sen takia. Kun hän sitten samaan aikaan näkee, että täällä rakennetaan useiden miljoonien tapahtumakeskusta ja johdon palkkoja korotetaan. Onko se sitten reilua, niin kuin meidän yksi arvo on? Talkoiden mun näkemyksen mukaan pitäisi tarkoittaa sitä, että kaikki osallistuu, ja sen takia mä toivon, oikeastaan edellytän, että ensi syksynä, ja toivon mukaan näin tapahtuu, niin mukana on myös verotukselliset sekä kaikki konserniyhtiöt koskevat toimenpiteet. Ei ainoastaan tätä meidän emoa. Ja vaikka tämä juustohöylämenetelmä ei ole optimaalinen, niin realisti pitää olla, niin sitä joudutaan käyttämään, ja vasemmistoliittokin hyväksyy valtaosan näistä käsillä olevista kohteista ja tasapainotustoimenpiteistä. Laskin, että jos kaikki meidän esitykset saisi kannatusta näistä poistoista, niin niitä säästöjä kuitenkin jäisi 5,3 miljoonaa siihen listalle. Ja jos tavoitteena oli 4,5 ja nyt esitykset on 6 miljoonaa, niin mun mielestä se on aika hyvä kompromissi jo se 5,3 miljoonaa. Ja luo sitä puskuria niille tuleville vaikeille vuosille. 10 minuuttia mennyt. Jonka takia lopetankin siihen, että me vasemmistoliittona sitoudumme kuitenkin siihen, että näistä nyt esittämistämme poistoista ja muutoksista, niin niistä kohdista ei ensi syksynäkään talousarviossa esitetä leikkauksia, vaan esimerkiksi opetustoimelle annetaan työrauha tuleviksi vuosiksi. Kiitos. Kiitos Antti. Seuraava ryhmäpuheenvuoro on vihreiden ja sen tulee meille esittämään Tommi Iivonen. Tommi, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut asianosaiset. Meidän lapsemme ja nuoremme voivat huonosti, eikä ole mikään ihme. Meillä on nyt kasvamassa erityisen yksin jätetty sukupolvi.
Kun heidän olisi pitänyt harjoitella sosiaalisen kanssakäymisen taitoja, olivat he koko kotikoulussa, eikä iltaisinkaan saanut kokoontua. Nuorten pitäisi saada harjoitella suuria tunteita ja rajoja turvallisten aikuisten ympäröimänä, mutta nyt aikuisetkin katosivat eristykseen. Meidän nuoremme on jätetty yksin myös digitaaliseen maailmaan, joka kasvaa niin vauhdilla ja muuttuu niin nopeasti, ettei meillä ole enää oikein keinoja suojella meidän lapsiamme siinä meillekin vieraassa maailmassa, missä kiusaaminen voi olla kasvotonta ja raakaa. Nyt poistettavaksi esitettävät tunnit eivät ole lukittu ruotsiin ja matematiikkaan, vaan voisivat tulevaisuudessa olla esimerkiksi hyvinkin tarpeellista mediakasvatusta. Uusimman tutkimuksen mukaan 25%, joka neljännes, meidän nuoristamme kärsii yksinäisyydestä. Heillä ei ole yhtään kaveria, eivätkä he tunne kuuluvansa mihinkään porukkaan. Se on pelottava suunta. Ja se, mitä nämä nuoret meiltä aikuisilta toivovat, on se, että me mahdollistaisimme näiden nuorten kohtaamisia paremmin. Meillä on tässä vielä paljon tekemistä noin niin kuin muutenkin, mutta tässä kohdassa varhaiskasvatus ja koulu on oikeastaan ne ainut keinot, millä pystytään nyt nopeasti puuttumaan siihen. Ei viedä sitä. Näillä opinahjoilla on myös erityisen tärkeä rooli nuoren turvallisuuden kannalta, koska näissä paikoissa myös määritellään rajoja. Meillä on yksilönvapaudet jo niin vahvat, että koulut alkaa olla helisemässä. Siellä ei kohta enää voi edes murahtaa, saati sitten neuvoa oppilaita, joten sinne tarvitaan lisää henkilökuntaa. Meillä ala-asteella jo poltetaan sähkötupakkaa ja yläasteilla on poikkeuksellisen paljon viiltelyä ja monenlaista itsetuhoisuutta. Siksi meillä ei ole varaa nyt nuorilta säästää euroakaan. Ja haittojen lisäksi se ei olisi edes säästöä, koska kaikesta nyt säästetystä koituu todennäköisesti suurempi lasku tulevaisuudessa. Tähän on vastattu, kun olen asiasta puhunut, niin aika monta kertaa esimerkiksi niin, että ei meidän kaikki nuoret voi pahoin. Ei varmasti voi, mutta jokainen viilelty käsi tuolla on ihan liikaa. Ja kuten kokoomus totesi, minkä taakseen jättää, sen edestään löytää. Nimenomaan näin. On käsittämätöntä, kuinka paljon tässä kaupungissa rakastetaan seiniä, tai oikeammin kattoja. Ylipaisunut tapahtumakeskus sai kyllä lisämiljoonia kovasta vastustelusta huolimatta ja tulee vielä useamman vuoden tarvitsemaan miljoonien vuosittaista tukea. Ja taas kovalla tohinnalla puuhataan uutta, joka todennäköisesti liian isoksi rakennetaan koulukompleksia. Rakennetaan seiniä niin suurella innolla, että sitten pitää säästää niiden sisältä. Minun poikani opiskelee väistötiloissa, ei häntä häiritse koulun väliaikaiset seinät. Mutta esimerkiksi liian iso luokkakoko tulee vaikuttamaan varmasti. Hyvät valtuutetut, me on luvattu luotsata tätä kaupunkia reilusti, rohkeudella ja rakkaudella. Meidän päätöksentekoamme tulee ohjata kaupunkistrategia, jonka ensimmäinen poiju on oppiva ja yrittävä kotka, mutta nyt me niistämme juuri siitä, opiskelusta. Tässä salissa äänestetään tänään meidän lastemme ja nuortemme turvallisuudesta ja tulevaisuudesta. Moni teistä on juhlapuheissaan ja vaalilupauksissaan kertonut olevansa lasten ja nuorten ja varsinkin koulutuksen takana. Nyt on aika lunastaa ne lupaukset ja turvata meidän lapsemme tulevaisuus, meidän kaikkien lapsien tulevaisuus. Siksi vihreä valtuustoryhmä esittääkin, että tämä kiirehditty
juustohöylätyylinen lisätalousarvio palautetaan uudelleen valmisteltavaksi niin, että meidän lapsien ja nuorten hyvinvoinnista ei nipistetä euroakaan. Käsi sydämelle, kun äänestätte. Kiitos. Kiitos Tommi. Ja seuraava ryhmäpuheenvuoro KD:ltä ja Mikko Almgren, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut, viranhaltijat ja muut läsnäolijat ja te, jotka seuraatte tätä tilaisuutta. Olemme todella kriittisten leikkausten edessä. Ja kiitos teille viranhaltijoille hyvin valmistellusta tehdystä listasta. Varmaan se on kylmännyt teidän sydämiänne jonkunkin verran ja aiheuttanut ahdistustakin. No, mennään suoraan asiaan. KD ehdottaa katu- ja liikennevalojen yösammutuksen muutosta, eli että vain yksityisteiden tievalot sammutetaan, keskusta-alueilla ei sammutettaisi valoja. Ja se on se kohta 41. Sitten siellä on tämä kohta 72 pulpahtanut ihan äsken esiin tänään, niin voimme kyllä kannattaa kausituottajien palkan osuutta. Ei täytetä meripäivätuottajan määräaikaista toimea, ja täytetään, koska se kuormittaa henkilöstöä, ja meripäivät on meille käyntikortti Kotkan kaupungille. Kohta 96 opetustoimen hallinto, avustukset, nuorten työpajat. Säilytetään nuorten työpajojen avustukset. Ensisijaisesti työpajatoimintaa tarvitsevien nuorten takia, mutta myös sen takia, että ymmärtääksemme 5 kunnalla on asiasta yhteinen sopimus rannikkapajojen kanssa. Jos yksi kunta vähentää toimintaa, se tarkoittaa valtionavustusten vähenemistä ja sitä kautta se vaikuttaa muidenkin kuntien toimintaan. Kyllä. Kohta 99, perusopetuksen tuntikehys. Ei vähennetä ryhmiä eikä opetuksen resursseja. Valtuutettu Posti oli jo huolissaan, että ettekö kannata tätä, mutta kyllä siellä meidän kello 5 aamulla lähettämässämme listassa se oli. Näin sitä kiireellä joutuu, kuten valtuutettu Hyyryläinen totesi, valmistelemaan näitä asioita. Kohta 101, perusopetus. Tässä on huomioitava nuorten jatko-opinnot, menestymisen mahdollisuudet sekä Kotkan veto- että pitovoima. Ja sitten oli lukiokoulutus 109, 110, 111. Tässäkin on huomioitava nuorten jatko-opinnot, menestymisen mahdollisuudet ja tämä veto ja kulunutkin klisee veto ja pitovoima, mitkä vaan ihan totta. Elikkä sitten siellä löytyy varhaiskasvatus. 120 kiinnittäisin siihen kohtaan erityistä huomiota. Säästöt palvelujen nostoissa tarkoitus olisi vähentää koulutusten nostoa, maksuttomia koulutuksia, okei, mutta koulutuksen nostot, ai. Kokousneuvottelukulut, toimistohallintopalvelut, kopiointi, käännätys, järjestämisen postikulut muista palveluista. Tässä on muun muassa nämä työnohjauskulut, mitkä ilmeisesti tarkoittaa näitä esimiehiä, mutta täytyy sanoa, että sen verran on varhaiskasvatuksesta pientä tietoa itsellä, että nämä, jotka siellä työskentelee, tiedättekö, ne vie omasta selkänahastaan sinne tarvikkeita, vaikka säästää vaikka vessapaperirullia, että lapset voi askarrella. Ja hyvin monipuolisesti ja hienosti, voi sanoa, että käyttäen suurta luovuutta edistävät lasten luovuutta ja oppimista. Että turvataan tämä toiminta edelleen niin, että ei säästetä väärässä paikassa, eli näiden palveluiden ostoissa. Kertaan vielä lyhyesti. Otetaan pois sieltä kohta 72. Se oli siellä välissä. Sitten 41. Vain yksityisteiden tievalot sammutetaan. Nuorten työpajat 96. Perusopetuksen tuntikehys 99. Perusopetus 101. Lyseon lukio, Karhulan lukio, leikkaukset muutoin, mutta kurssitarjonta ei vähene. Kiitos muuten ryhmänjohtajille ja muille puolueille, että saimme työstää tätä yhdessä ja uskon, että siitä löysimme läpimenevän konsensuksen näistä 109-110 kohdista.
Ja aikuislukio on kyllä meidän listalla 111. Toimet heikentävät kotkalaisten opiskelijoiden mahdollisuuksia opiskeluun. Aika masentavaa, kovaa luettavaa. Ja sitten se 120. Näillä kuvilla ja näillä tunnelmilla. Kiitos. Kiitos Mikko. Ja keskustan ryhmäpuheenvuoro Riitta Klemola. Riitta, ole hyvä. Onko tämä päällä? Ei, nyt on. Joo, täytyy, ettei unohdu, niin kiittää niin kuin muita ryhmäpuheenjohtajia siitä, että on ollut hyvää yhteistyötä näiden säästöesitysten kohtien niin kuin yksityiskohtaisessa pohtimisessa ja selvittämisessä, että jokaisen ei tarvitse erikseen soitella virkamiehille ja vaivata heitä, vaan sana on sitten kulkenut eteenpäin. Vuoden 2023 tilikausi ei tarvitse sopeutusta, mutta on viisasta ennakolta varautua tulevan vuosien valtionosuusleikkauksiin. Esittelytekstissä säästämisen syyksi esitetään hyvinvointialueen taloudelliset vaikutukset, pääosin tietysti näin, mutta kaupungin omilla teoilla, muun muassa tällä suuren riskipitoisen tapahtumakeskuksen investoinnilla ja sen 600 000 euron toimista avustuksella ja sen infraan satsauksilla on kyllä oma osuutensa myös tässä säästöohjelmassa. Tasainen 3% juustohöyläys kaikilta toimialoilta ei tainnut olla ihan 100% hyvä idea. Mä luulen, että se näiden äänestysten jälkeenkin selviää. Monet viestit siitä, että osa nuoristamme ja lapsistamme voi niin huonosti, että on mietittävä kaikki keinot, etteivät he syrjäydy opinnoista ja työelämästä. Hyvinvointiuudistusta kuitenkin syyllistetään liikaa, koska kylän hyvinvointialueeseen kohdistuvat valtionosuudet tuovat myös meille Kotkaan hyvinvointia vain niin kuin toista kautta. Pääsimme eroon myös niistä vuosia jatkuneista miljoonien suuruisista sosiaali- ja terveystoimen lisäbudjeteista. Mutta tietysti hyvinvointialueellakin ihmetystä herättää monet asiat, muun muassa ylisuuriksi paisuneet hallinnon palkkakustannukset. Jos mennään säästötoimenpiteisiin numerojärjestyksessä, niin keskusta, silloin se numero 37 alussa, keskusta ei pidä oikeudenmukaisena poistaa yksityistieavustuksia. Ja tässä on niin kuin turhaa vedota lakisääteisiin palveluihin, koska niitä ei lakisääteisiä tässä kaupungissa riittää niin kuin todella suurilla summilla edelleen. Ja kysymys on tässä peruskulkuväylien ympärivuorokautisesta kunnossapidosta. ELY-keskuksista voi hakea perusparannusrahaa, mutta tässä on niin kuin kunnossapitorahasta. 53 hakemusta tulee joka vuosi tähän kunnossapitoon. Ja siis näitä teitä on yli 150 kilometriä Kotkassa ja niitä käyttää hätäajoneuvot, kotihoitoposti, koululaiset, työssä kävijät tietenkin. Ja samalla kun Kotkan saarelle rakennetaan luksuskaupungin osa, niin tällainen haja-asutusalueen pieni summa sinne tieavustuksiin, niin se tuntuu kohtuuttomalta. Tämä oli tietysti pienestä summasta oli siinä kyse, mutta suurista tärkeistä asioista on sitten nämä nuorten ja lasten asiat ja kohdat täällä.
Nuorten työpajat ovat erittäin hyvä keino saada kontakti nuoriin, jotka etsivät omaa koulutusalaa ja omaa työtänsä. Luokkakoko on yksi olennaisimpia keinoja pitää kaikki mukana opetuksessa. Vuosiviikkotuntien määrä vaikuttaa opetuksen lopputulokseen, samoin lukioiden kurssien määrä, myös jatkokoulutusmahdollisuuksiin. Ja nämä tämmöiset tasa-arvoiset, kilpailukykyiset koulutusmahdollisuudethan ovat oikeastaan ihan koko Suomen onnen lähde. Ja lisää tuloja mietittäessä on myös tullut mieleen, että valppaus kaikkien avustusten hakemiseen on myös tärkeää. Lueteltuna nämä säästötoimenpiteet, mitä meillä tässä keskustan listalla on, niin on tämä numero 37, yksityistieavustuksen säilyttäminen. 96, me halua siis vähentää näiden työpajojen budjetoinnista. 99 haluamme säilyttää tuntikehyksen. 101 emme halua poistaa niitä ylimääräisiä vuosiviikkotunteja. 109 ja 110 on kyse näistä lukioiden kurssitarjonnasta, eli haluamme ne kurssit säilyttää, mutta muuten Tiina Montonen luettelikin jo ne luvut yksityiskohtaisesti sieltä, mitkä voi olla samaa mieltä. Sitten tämä 72 pykälä tuli yllättäen tänään ja on kohtuullista hyväksyä tämä meripäivätuottajan määräaikainen toimi tässä vähän uudessa tilanteessa. Kotkassa ja monessa muussakin kunnassa niin varmasti, ehkä siellä Kauniaisissa ei odoteta, mutta me odotamme sitä valtionosuusuudistusta ja uskotaan nyt, että semmoinen tapahtuu meidän eduksi myös. Kiitos. Kiitos ryhmäpuheenvuoroista. Tuossa ryhmäpuheenvuorojen aikana tuli Riina Bruforsilta tämmöinen pyyntö, että hän haluaisi korjata, oli tullut pieni virhe, niin annan Riinalle nyt ensin puheenvuoro ja sen jälkeen mennään kirjalliseen puheenvuoropyyntöön, joka on tullut Leena Kriinarilta. Ole hyvä, Riina. Juu, kiitos puheenjohtaja. Täällä on muutamatkin ryhmäpuheenjohtajat viitannut siihen, että vähän kiirettä on pitänyt ja niin myös meidän ryhmässä pahoittelut sen takia virhemuutosesityksessä, jonka jätin tuossa ryhmäpuheenvuoron aikana, eli luen tämän nyt uudestaan, että menee varmasti oikein. Eli esitämme, että realisoimatta jäävät säästöt katetaan investointiohjelman riviltä 651371 maanomaisuushankinnat niin, että varausta pienennetään toiset 300 000 euroa niin, että investoinnille jää 1,4 miljoonan euron varaus tälle vuodelle. Kiitos. Kiitos täsmennyksestä ja sitten meillä on tullut yksi kirjallinen puheenvuoropyyntö ja se on Leena Kriinari. Leena, ole hyvä. Laitas mä itse päälle. Joo. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja kaikki läsnäolijat. Hallituksen siunaama esitys talousarvion tasapainottamisesta rikkoo menettelytavaltaan hallintosääntöä. Hallintosäännön mukaan lautakunta vahvistaa alaisensa toiminnan toimintasuunnitelman ja asettaa tavoitteet sekä niiden arviointikriteerit ja valvoo niiden toteuttamista.
Kaupunginhallitus hyväksyy talouden suunnittelukehykset ja talousarvion laadintaohjeet, mutta toimielimet laativat talousarvioehdotuksensa. Talousarvion täytäntöönpanossa kaupunginhallitus, elinvoimavaliokunta ja lautakunnat hyväksyvät talousarvioon perustuvan käyttösuunnitelman. Nyt keskustelussa olevat säästökohteet ovat kaupunginjohtajan ja virkamiesten kynästä ja vain kaupunginhallituksen hyväksyvät. Ne eivät ole käyneet lautakunnissa eikä niiden vaikutuksia ollut edes arvioitu silloin, kun kaupunginhallitus ne hyväksyi. Vaadimme esitykset lautakuntakäsittelyyn ennen kuin ne tuodaan valtuustoon. Meillä on asiantuntijalautakunnat, jotka vastaavat taloudesta omilla toimialoillaan. Jos lautakunnat eivät ole käsitelleet säästöesityksiä, niin mitä virkaa niillä on? Kiire ei ole mikään syy, sillä kyllä lautakunnatkin voisi kutsua kiireellisesti koolle. Vihreiden valtuustoryhmä esittää, että talousarvion 2023 muutosesitys palautetaan uudelleen valmisteluun lautakuntien kautta ja valmistelussa pitää huomioida mahdollisten muutosten vaikutukset sekä ottaa ehdottomasti huomioon Kotkan vetovoimaisuuden piirteet. Oppiva ja yrittävä Kotka ensimmäisenä. Vasta sen jälkeen voidaan pohtia, miten taloutta tasapainotetaan järjettömin vaihtoehtoon tämä esitetty juustohöyläys ja sen mahdollinen toistaminen vielä seuraavanakin vuonna. Kotkan vihreiden valtuustoryhmä. Tommi Iivonen, Michael Pounds, Leena Kriinari. Kiitos Leena. Jatketaan yleiskeskustelulla ja ensimmäinen puheenvuoropyyntö on Riku Pirinen. Riku, ole hyvä. No, kiitos puheenjohtaja. Olen parikymmentä vuotta ollut luottamusmiehenä tai henkilönä on yritetty tolkuttaa, että luottamusmiehen tehtävä on luottaa viranhaltijoiden esityksiin ja ihan en ole sitä vielä sulattanut. Tuossa valtuutettu Kriinari toi kyllä tärkeän näkökohdan esille tästä valmistelusta. Lautakunnat ei ole päässyt antaa tähän arviota, miten nämä säästöesitykset tai talousarviomuutokset vaikuttaisivat siellä sisällä. Ja kun tähän keitokseen nyt todellakin mun mielestä on kahta eri kokonaisuutta laitettu. Ihan normaali talousarviomuutoksia, mitä menee, ja yleensä on käsitelty loppuvuodessa määrärahojen ylitykset tai tulojen alitukset vastaavat, ja sitten on selvää säästämistä. Ja ne on nyt täällä sekaisin, ja sitten ei strategista otetta otettu ollenkaan huomioon, että miten vaikuttaa meidän strategian toteuttamiseen, mikä nyt olisi ennen kaikkea valtuuston asia, ei niinkään miettiä 1 000 euron tarkkuudella, meneekö rahaa sinne vai tänne. Ja viime viikolla sanottiin, että kyllä valtuutetuille, tai on esitetty, mistä tämä kaikki johtuu, tulevien vuosien valtionosuusmuutoksista. Valtuutetuille ei ole esitelty tilannetta kokonaisuudessaan kunnolla, on vain yhdellä rivillä, että ensi vuonna on joku 16 miljoonaa ja miten se menee. Tietysti ne ei ole vahvennettu, lukuja tullut meille mistään ministeriöstä, mutta aika sokkona joutuu nauttimaan. Kyllä kaupunginhallitus ja ryhmäpuheenjohtajat on ilmeisesti saanut iltakouluissa infoa, mutta koko valtuusto ei ole otettu tässä huomioon, ja toivon, että syksyn talousarviovalmistelu muuttuu. Siellä, niin kuin on todettu, ei riitä juustohöylä, kyllä on mentävä leikkuuveitsi tasolle, jos nämä luvut toteutuu, mitä on ennustettu. Ja
käytäisiin perusteellisemmin syksyllä läpi. Sitten tässä on hyvät muutosesitykset on tullut ainakin meidän ryhmältä, kannatan niitä. Tietysti ne on otettava huomioon kannattamattoman, mutta siellä on paljon korostettu tätä lasten ja nuorten asiaa. Siellä on pieni asia hyvinvointiin liittyen, Kotkansaaren ja muiden raittien talvikunnossapito, se reippailu ja liikunta, mitä ihmiset omatoimisesti tekee, niin olisi kovin tärkeää edistää. Ja sitten kun ei tästä tiedä, siinä oli 10 000 muistaakseni se supistusvaikutus, ja tämän vuoden talvi on eletty, että paljon siellä ensi vuodenvaihteessa tarvitsee lunta kolailla, niin jättäisin sen säästön tekemättä. Ja sitten viime syksyn talousarviokokouksessa tein oman toiveen. Palkkaohjelmaa ei toteutettaisi ennen kuin tiedetään talousarvion ja nämä muutosvaikutukset. Nyt se ilmeisesti sisältyy sinne talousarvioehdotukseen, mutta edelleen toivon, että sitä mietitään, voidaanko sitten tehdä, että jos me leikataan sieltä, täältä ja tuolta pieniä summia, niin kuinka voidaan samanaikaisesti antaa sitten joillekin ryhmille niin isompia palkankorotuksia, niin se ei minusta ole oikein oikeudenmukainen Kohta jo 4 minuuttia, Riku. Ja sitten tiedustelen puheenjohtajalta, kun ryhmäpuheenvuorossa esitettiin palautus, että toinen valtuutettu jo kannatti, niin pitääkö meidän kohta alkaa keskittyä palautukseen? Kiitoksia. Tommi mainitsi ryhmäpuheenvuorossa, että tulemme esittämään, jonka Leena on esittänyt ja vielä ei ole saanut kannatusta. Varmaan kohta saa. Jatketaan puheenvuoroilla. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Elo. Jari, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut sekä muut läsnäolijat. Kotkan 2030 kaupunkistrategiassa hyväksyttiin kaupunginvaltuustossa 23.5.2022. Siellä sanotaan Kotkan arvoista seuraavaa. Reiluus. Tasa-arvoisesti kestävällä ja kotkalaisella asenteella. Rohkeus. Innostuen, uskaltaen ja uudistuen. Rakkaus. Kotiseudusta ja sen ihmisistä välittäen ilon kautta. Kotkassa kaupunkistrategian strategiset päämäärät on nimetty poijuiksi. Yksi niistä on oppiva ja yrittävä Kotka, koulutuksen, jatkuvan oppimisen ja yrittämisen kaupunki. Meillä on nyt päätettävissä tässä säästölistassa kohtia, jotka koskettavat varhaiskasvatusta, peruskoulutusta, lukiota sekä arvokasta nuorten työpajatoimintaa. Kysymys kuuluu, noudattaako edellä mainitut säästöt kaupunkistrategiaa? Miksi aina säästämme lapsista ja nuorista ja heikompiosaisista, meidän kaikkien tulevaisuuden tekijöistä? Ottaisin myös esille yhden lillukan varren, kohdan 33, leikkikenttien lopetus. Tiedän, että esim. Aittakorvassa Pahnakallion tiellä talvisin luistirannan jäädytys perustuu siellä hyvin vahvasti asukkaiden aktiiviseen talkootoimintaan. Älkäämme ajako tällaista arvokasta yhteisöllistä talkootoimintaa alas marginaalisilla säästöillä. Talviaikana luisteluja on siellä käyttöasteeltaan hyvin korkea ja lähialueiden perheet käyvät siellä. Jokainen meistä tietää liikunnan ennaltaehkäisevät vaikutukset. Vastuullisena valtuutettuna tiedän myös taloudellisesti haastavan vaikean tilanteen nyt ja tulevaisuudessa suurien muutoksien takia. Vastuullisena valtuutettuna esim. Hakisin säästöjä kaupungin suuresta kiinteistömassasta. Olemme vuosien saatossa tehneet monia päivityksiä näihin kulueriin. Lähtökohtaisesti kaikki kaupungin palvelut omiin kiinteistöihin myytävät kohteet aktiiviseen myyntiin mahdollisten yhteistyökumppanien kanssa. Otan esimerkin. Kotisaaressa olemme tehneet Sampin älykkäät kulttuurikylät hankkeessa yhteistyötä kaupungin kanssa 2,5 vuotta. 2,5 vuotta työpajojen merkeissä.
Saaremme koulurakennusten myynnistä uusiokäyttöön. Hankkeessa lähestymme loppua kohti ja toivomme, että saamme näkyvällä markkinoinnilla esim. Pääkaupunkiseudulta ison kalan koukkuun ja yhden kiinteistön suuresta massasta pois. Jari Elo. Kiitos Jari. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Kekkonen. Olli, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Tutkin tuossa just noita kotoutumisen avustuksia, mutta niissä olikin hakuaika oli vain tammikuussa, eli ne on myönnetty vissiin koko vuodelle. Olisi extempore siitä vetänyt muutosesityksen, mutta muistetaan tuo taas talousarviossa, kun siitä puhutaan. Mutta mä kuuntelin tuossa tuon vihreiden puheenvuoron ja mä olen ollut ihan samaa mieltä alusta alkaen, että ne olisi pitänyt käyttää sieltä lautakuntien kautta keskustelussa nämä asiat ja kaikista olisi pitänyt olla esimerkiksi lapsivaikutusten arviointi tehty, johon meillä on täällä sitouduttu, mutta sitä ei oikeastaan missään kohtaa tehty ja tästä syystä me nyt kannataan sitten heidän tekemäänsä palautusesitystä. Kiitos. Kiitos Olli. Meillä on tehty pidetty kannatuspuheenvuoro valtuutettu Kriinarin tekemään palautusehdotukseen. Seuraavat puheenvuorot sitten kohdistuvat tähän palautusesitykseen. Kysynkin, että kohdistuuko Petri Pekkolan puheenvuoropyyntö palautukseen. Ole hyvä, Petri. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, olen samaa mieltä vihreän ryhmän kanssa, että asia on tullut liian pikaisesti ja ollakseen näin iso asia ja ehdottomasti kannattaa ottaa nyt aika lisää ja tehdä kaikille lakipykälien mukaan. Kiitos. Tommi, kohdistuuko palautukseen? Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Kannatan Kriinarin tekemää palautusehdotusta. Ja muistutan nyt sitten tässä kohtaa vielä, että on hassu, että hallitus on ikään kuin päättänyt nämä asiat siunata ennen kuin edes tiesi niiden lopullisia vaikutuksia. Kiitos. Pekka Posti, koskeeko palautusta? Ilmeisesti. Ei koske. Okei. Sami Virtanen, koskeeko palautusta? Ole hyvä, Sami. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Toki valtuusto tämän asian voi palauttaa, mutta käytännössä sitten tarkoittaa sitä, että meidän talouden tasapainotusohjelma tehdään tulevan talousarvioprosessin yhteydessä. Ei tässä enää valmistella tämän vuoden osalta yhtään mitään esityksiä, joilla olisi jotain vaikutusta. Kuten valtuutettu Pirinen sanoi, niin käytännössä ne sitten on loppuvuoden lisätalousarvioita, joilla korjataan vastaamaan asiaa. Korjataan meidän talousarviota niin kuin vastaa sen hetkistä tilannetta ja arviota siitä. Sitten itse tästä prosessista, niin meillä on ollut 2 iltakoulua, johon myös valtuustoryhmän puheenjohtajat osallistuu, ja jossa tätä asiaa on alun perin esitelty myös prosessin osalta, että miten tämä tulee päätöksentekoon, ja on vielä käyty lävitse siinä vaiheessa, kun on ollut näitä alustavia esityksiä. Kummassakaan iltakoulussa yksikään valtuuston ryhmän puheenjohtaja tai valtuuston puheenjohtajistoon kuuluva ei viestittänyt, että tätä asiaa ei voi tuoda näin valtuustoon. Ehkä jatkossa meidän täytyy sitten arvioida tätä meidän iltakoulumenettelyä, että joko niitä ei järjestetä tai sitten sillä ruvetaan avaamaan suuta ja kertomaan, mitä on ryhmän mieltä asioiden valmistelusta. Koska sitä varten ne iltakoulut meillä on olemassa, että sieltä saadaan ryhmiltä sitä viestiä riittävän ajoissa tukemaan tehtyä valmistelua. Ja sitten huomautan vielä siitä asiasta, että kaupungin hallitus ei ole päättänyt yhdestäkään asiasta näistä säästöesityksistä. Kaupungin hallitus on päättänyt tuoda tämän esityksenä valtuuston ja valtuusto päättää. Et pientä tarkkuutta nyt näihin puheenvuoroihin. En kannata palautusehdotusta. Kiitos Sami. Seuraava puheenvuoropyyntö on Riku Pirisellä. Onko palautusehdotukseen? Ole hyvä. Juu, puheenjohtaja, kun Kriinari tuossa puheenvuorossa otti esille hallintosäännön ja mitä se on mieltä tästä asiasta, niin nyt kysyisin kansliapäälliköltä lakimiehenä arviota tilanteesta, onko tämä syntynyt hallintosäännön vastaisesti, jos on, niin onko se silloin valitusperusteinen asia ja se aiheuttaa minusta tietyn johtopäätöksiä, jonka jälkeen voi käsitellä asiaa.
Ja saitko Titti jo selville? Ole hyvä. Näin. Kiitos puheenjohtaja. Talousarvion muutoksista säädetään hallintosäännön 13 luvussa, pykälä 5. Siellä ei ole nyt ihan suoraan näistä otettu kantaa niin, että voisi sanoa, että onko käytävä vai eikö tarvitse käydä lautakunnissa. Tiedossahan on, että kun näitä muutoksia tehdään, niin siinä on haastetta saada niitä yhteensovitettua, jos ne pitäisi mennä niin, että siellä jokainen lautakuntainen itse asiassa hyväksyy. Se on sitten toinen asia, mitä ne esittää. Täällä todetaan kuitenkin, että valtuusto päättää toimielinten määrärahojen ja tavoitteiden muutoksista, kun organisaatiota muutetaan talousarviovuoden aikana. Tämä on toki organisaatiota nyt ei olla suoraan muuttamassa, mutta muuten on todettu vaan, että miten tämä tehdään, että ei ota ihan suoraan kantaa, mutta oman näkemykseni on, että tämä on ihan mahdollinen tehdä näin. Kiitos ja ei ole muita pyydettyjä puheenvuoroja. Meillä on kannatettu palautusehdotus, että joudumme äänestämään. Ja kaupunginhallituksen alkuperäinen ehdotus, eli asian asiallinen käsittely jatkuu, on jaa. Ja palautusesitys on ei. Oliko se niin, kakkonen on muistatko siinä, onko se äänestys, se lappu? Olisiko se, että asian käsittely jatkuu vai siis koolua? Niin. Vai niin kuin... Nimenomaan asiallinen käsittely jatkuu on jaa. Ja sitten tämä palautusesitys on ei. Nyt minun täytyy ihan varmistaa, että oliko se nyt sitten niin, että painetaan kakkosnappua tai kolmosnappia ja kakkonen taitaa olla sitten se jaa. Oliko se nyt näin? Mulla ei ole täällä mitään ohjetta. No, nyt on ohje. Kakkonen on jaa ja kolmonen on ei. Ja nyt saa äänestää. Ja vielä hetki. Siellä puuttuu yksi läsnäolija. Mitä se oli syksy? Olisiko nyt? Laittaako nyt? Joo. No niin. Näyttääkö nyt? Poistamme sen kohta. Niin, näin puuttuu nyt jo tosiaan yksi valtuutettu. Nyt on 50. Joo, ei puutukaan. Joo. Äänestyksessä on annettu 51 ääntä ja asian käsittelyn jatkaminen saanut 42 ääntä ja palautusehdotus 8 ääntä ja 1 ääni on tyhjä, joten jatkamme asian asiallista käsittelyä. Leena. Puheenjohtaja, ennen kuin tämä nuijitaan pöytään, niin haluan jättää tästä eriävän mielipiteen. Tästä Kirjallisena, kiitos. Koska nyt on tullut paljon näitä muutosesityksiä, niin ryhmäpuheenjohtajat ja itsekin toivoisin näiden käsittelyyn pientä taukoa. Nyt pidämme tauon. Pidetään semmoinen noin puolen tunnin tauko ja ensin kokoonnutaan ryhmäpuheenjohtajat ja sen jälkeen ryhmät voivat vielä kokoontua, jotta saavat tämän äänestyskäytännön selväksi. Aletaan siis tauko. Joo, olkaa hyvä. Mihin asti oli tauko? Puoli tuntia. Eli 16. 30. 55. Asia selvä. Joo, siis jättäkää vaikka ryhmänä sen, niin eikö se ole ihan ok? Otatte siihen allekirjoitus. Joo.
täytyy katsoa toi.
No niin, voidaan jatkaa. Pahoittelut, tauko vähän venähti, mutta nyt tuntuu siltä, että meillä on ainakin sopu siitä, mistä äänestämme. Ja jatketaan pykälän asiallista keskustelua ja olkaa hyvä ja pyytäkää puheenvuoroja. Pekka, otitko minulle repliikin? Ei kun ole hyvä vaan Pekka, mutta kun se näkyy täällä repliikkipuheenvuoropyyntönä. Mia painot. En paina. Ole hyvä Pekka. No niin, kiitos puheenjohtaja, valtuutetut, läsnäolijat. Tämänhetkinen kokous, niin se ei ole kelleen varmaan kovinkaan mukava. Aina kun tehdään säästöjä, niin jolleen ne käy ja jolleen ne ei käy. Itse kipua tuntematta, niin pystytään tekemään säästöjä, jos olisi kysymys naapurikaupungin säästöistä. Mutta näin tämä vaan on. Joskus meillä on, tänään opin uuden termin, ostohousut päällä ja joskus säästöhousut päällä. Tämä on semmoista elämää, että ihan varmasti tämä sali ja nämä ihmiset ja valtuutetut yrittää tehdä parhaan mahdollisimman ratkaisun, joskus äänestämällä, joskus yhteisellä päätöksellä ja aina se ei mene maaliin, mutta melko usein se menee maaliin. Ja nyt siihen varsinaiseen asiaan, että aika helppo on aina niin kuin katsoo taaksepäin, että jos ei olisi tehty, niin me ei oltaisi tässä ruudussa ja niin poispäin. Että voitaisiin mennä vaikka kuinka paljon taaksepäin, että jos ei sitä olisi tehty, niin tätä ei tarvitsisi näitä säästöjä tehdä. Tommille sen verran sanon, että me peukutan aina oppilaita ja koulumaailmaa. Ja ihan varmasti hetken päästä, kun me äänestetään, niin meillä on, uskoisin, lähes kaikki valtuutetut sitä mieltä, että lapsista ei säästetä. Mutta sun ryhmäpuheenvuoro jollain tavalla kirvoitti minut niin kuin ottamaan tämän puheenvuoron, että opetit meitä muita vähän, että kun ette niin kuin rivien välistä ette ymmärrä, että lapsilta ei saa ottaa pois. Varmasti ymmärretään. Menikö tämä ohi? Toivottavasti ei mennyt. Ei mulla oikeastaan muuta ole. Varmaan kohta tehdään järkeviä päätöksiä. Kiitos. Kiitos Pekka. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Montonen. Tiina, ole hyvä. Kiitoksia. Vedän pois ryhmäpuheenvuorossa tekemäni esityksen kohdasta 72, missä esitimme poistettavaksi 10 000 euroa sieltä kulttuurin meripäiväosuudesta. Tulemme hyväksymään koko tämän summan sitten 15 863 euroa omassa käsittelyssämme kohta. Ja sitten ihan sen verran vielä haluan sanoa tuosta kohdasta 33 leikkikenttien lopetus. Siellä oli jo teknisen lautakunnan päätöksellä vuonna 2020 päätetty lopettaa 3 Länsi-Kotkan leikkikenttää, mikä tietysti sinänsä on aina ikävä asia, mutta johan siellä on sitten työt tehty ja hommat lopetettu. Ja 2 uutta kenttää vielä siellä säästöihin laitettu. Jari Elo otti puheessaan tuon Pahnakalliontien kentän. Minäkin toivon, koska siellä on pidetty luistinrataa muun muassa viime talvena, koko talven, mitä ei ole tehty koulujen kentillä yksityisten toimesta, että täytyy toivoa, että meillä tällaista talkootyötä jatkossakin suositaan. Kiitos. Kiitos Tiina. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Paatero. Sirpa, ole hyvä. Arvoisa puhemies ja valtuutettukollegat, tuossa omassa ryhmässä muutama sana vaihdettiin tästä isosta kuvasta ja sitten tuli kysymys, että voisinko sanoa siitä myöskin tässä koko salille niin kuin suunnilleen samat tarinat ja mielelläni sen teen, jotta kaikilla on yhtenäinen kuva, että valtionosuusjärjestelmän uudistaminen on todella tarpeen, mutta se ei ole ihan helppo, eikä sitä ole mitään järkeä tehdä pelkästään, vaan siinä kohtaa kun sitä tehdään, niin pitää katsoa koko rahoitus. Eli myöskin se, mistä kunnat saa verotuloja.
paljonko on kiinteistövero-osuus, miten yhteisöverot tulevaisuudessa jakaantuu ja miten nämä verotasausjärjestelmät sitten menee. Tämä siitä syystä, että kun kuitenkin 22% kuntien käyttämistä rahoista tulee valtionosuuksista ja kaikki muut tulee verotuloista, niin sen takia se verotulojen merkitys on huomattavasti suurempi kunnille ja sen takia se työllisyys ja niin kuin siitä saatavat verot on niin kuin merkityksellisiä. Toinen huomio, eli tätä tehdään, koska se valmistelu lähti liikkeelle, mutta se ei tule pelastamaan mitään kuntaa nyt heti. Mutta se, minkä takia nämä isot muutokset nyt tuli, koska laskennallisesti kaikilta kunnilta tässä sote- ja pelastuksen muutoksessa leikattiin se noin 13% sieltä kunnallisveroista ja sitten osa yhteisöveroista. Ja ne laskennalliset summat, joilla sitten kunnat saa valtionosuuksia, niin menee niin, mä katsoin tuosta muutaman luvun, että 0–5-vuotiaista saadaan yli 8 000 euroa, sitten saadaan 8 500 euroa, ja esimerkiksi 13–15-vuotiaista saadaan 12 000 euroa per asukas. Mutta yli 16-vuotiaasta sinne 100 ja sinne tulee 65 euroa. Ja sen takia nämä heilahdukset kuntien välillä on aikamoiset, riippuen siitä, kuinka paljon siellä on lapsia ja nuoria. Koska ne kuntien lakisääteiset velvollisuudet on erityisesti niitä lapsia ja nuoria koskettavia, mitä kuntien on järjestettävä. Eli se varhaiskasvatus ja koulutus. Sen lisäksi ne tulee kulttuurin, kirjasto ja muun ylläpitämiseen kyllä. Mutta tämä on se iso syy, minkä takia nämä heilahdukset on ollut näin isoja. Ja nämä nyt vaan tämmöisenä yleissivistyksenä kaikki täällä kuntapäättäjinä ollaan. Mutta muutoksia ollaan tekemässä. Aivan varmaan seuraava hallitus sen vie läpi. Toivottavasti, että ne verotulojen merkitys kaikille kunnille maksaa tai tuottaa lisää, mutta sen takia meilläkin se on erittäin tärkeää, että kuinka paljon meillä on niitä työpaikkoja ja niitä ihmisiä, jotka maksaa niitä veroja, koska niillä me katetaan näistä suurin osa. On valtionosuudet mitä tahansa, mutta tietenkin siitäkin pitää tarkastella. Kiitos Sirpa. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Nikkinen. Mika, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja kanssavaltuutetut. Tänään meillä on todella tällainen kipeä lista edessä, mikä kohdistuu etenkin lapsiin ja nuoriin. Me perussuomalaiset emme todellakaan tule hyväksymään kaikkia näitä leikkausehdotuksia, mitkä kohdistuu tähän kohderyhmään. Mutta haluan nostaa myös esille nämä yksityisteiden avustukset, joita käyttää kaikki kuntalaiset. Käyvät marjastamassa tuolla metsissä, sienestämässä, virkistäytymässä. Esimerkiksi Hurukselassakin on pitkät yksityistiet, joissa kuntalaiset menevät ihailemaan joen maisemia. Polkupyöräilijät polkevat näitä teitä. Valot voidaan sammuttaa, tai meillä ei itse asiassa olekaan siellä valoja, me ollaan totuttu pimeään, mutta jos tieto on huonossa kunnossa, niin se haittaa ja saattaa kompastua. Sitten tämä meripäivätuottajan määräaikainen virka, niin jotenkin luotan, että nämä kaljateltat nousee muutenkin pystyyn, vaikka me ei täytettäisi sitä määräaikaista toimea. Onko tämä kohta esimerkiksi tärkeämpi kuin nämä koulukyydit, mistä ollaan niin kuin säästämässä? Lapset joutuu tuolla talvipakkasessa odottamaan todennäköisesti pitempään, niin ehkä ennemmin säästäisin tästä meripäivätuottajan toimesta. Ja joo, ei siinä enempää. Kiitoksia. Kiitos Mika, ja olen tosiaan unohtanut monta kertaa antaa nuorisovaltuustolle puheenvuoron, ja nyt annan sen, eli Hanna, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muut läsnäolijat. Nuorisovaltuuston kokouksessa 25. toukokuuta käsittelimme kaupunginhallituksen esityksen talouden tasapainotustoimenpiteistä. Saanko mä yksi kiitos välissä? Saan. Jatkan
No niin, ei ole tää poliittikoneelämä aina helppoa. Aloitan alusta. Arvoisa puheenjohtaja, valtuutetut ja muut läsnäolijat. Nuorisovaltuuston kokouksessa 25. toukokuuta käsittelimme kaupungin hallituksen esityksen talouden tasapainotustoimenpiteitä. Eniten huolta keskuudessamme herätti toimenpide-ehdotus, joka koski lukion kurssitarjonnan vähentymistä molemmissa Kotkan lukioissa. Monipuolisuus opinnoissa on tärkeää säilyttää, jotta kaupunki houkuttelee nuoria jäämään tänne myös peruskoulunsa jälkeen. Kattava kurssitarjonta lisää myös ulkopaikkakuntalaisten kiinnostusta. Koulutuksesta säästäminen on aina pois nuorista ja sen kautta myös tulevaisuudesta. Nuorisovaltuustolaisina emme kannata nuoriin kohdistuvia talouden tasapainotustoimenpiteitä. Kotkan nuorisovaltuusto. Kiitos Hanna ja pahoittelut vielä siitä, että meinasin unohtaa. Jatketaan puheenvuoroja. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Pounds. Mike, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut läsnäolijat. Olin todella iloinen rehtori Postin puheenvuorosta, että ollaan vihreänä välillä lähdetty vähän päätä pyöritellen täällä erinäisiä aloitteita tai päätöksiä tehty ja oltu, että miten nämä ei voi mennä läpi. Ja nyt rehtori Postin puheenvuoro antoi niin kuin vähän itseluottamusta, että ehkä tällä kertaa me ei nyt meidän lasten jaloista leikattaisi niin sanotusti. Että se on vaan yksinkertaisesti aivan väärä paikka lähteä leikkaamaan. Jos me halutaan niitä työntekijöitä meidän työpaikoille, niin sieltähän ne tulevat. Jos joku tämän velan voi tulla kuittaamaan meille joskus takaisin, on ne meidän nykyiset nuoret ja lapset. Ja jos me jälleen leikataan niistä, niin sitten se kerroin sille, että ne tulisi sen korjaamaan, taas nousee tosi isoksi. Et kokoomuksen ryhmäpuheenvuorossa, kun sanottiin, että sattuu leikkaa ja sattuu leikkaa, meidän ei ole pakko leikkaa sieltä. Haalareista puhui myös rehtori Posti, laitetaan työhaalarit jalkaan ja keksitään jotain muita keinoja kuin aina mennä sinne, ketkä ei tule sanomaan barrikaadeilla takaisin, eli meidän lapset ja nuoret. Mun 7V-poika ei osaa tulla tänne protestoimaan, että miksi hänet leikataan ensi vuonna alkavassa koulussa tunteja. Joten jätetään meidän lapset ja nuoret kehittymään, kasvamaan, oppimaan, annetaan heille kaikki mahdollisuus siihen, että niistä voi tulla niin hyviä aikuisia veronmaksajia, työntekijöitä, yrittäjiä kuin mahdollista. Ja keksitään me jotkut muut keinot tälle tasapainottamiselle. Ja uskon ja toivon, että me siihen pystytään. Kiitos. Kiitos Mike. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hyyryläinen. Antti, ole hyvä. Kiitos Puheenjohtaja. Valtuutettu Nikkinen mainitsi, että kaljateltat nousee ilman meripäivätuottajaakin, niin nyt haluaisin näin Kotkan ehkä niin kuin lippulaivatapahtuman ja koko Suomen suurimman kaupunkitapahtuman puolesta sanoa, että on siellä vähän muutakin sisältöä kuin kaljateltat. Ja itse asiassa siinä muun sisällön kannalta aika oleellista on just nämä kaupungin työntekijät ja kulttuuritoimi ja tapahtuma järjestämisen parissa työskentelevä henkilöstö. Ja siksi muistutan, että kun täällä on nyt useampi ryhmä maininnut tämän kohdan 72, joka on siis tämä meripäivätuottajan määräaikainen toimi, ja hyvä, että useampi puolue on sitä säästöä poistamassa, mutta me esitimme myös nämä kohdat 74 ja 75, mitkä liittyvät lastenkulttuuriin ja lasten meripäiviin, niin pitäisin näitä aivan yhtä oleellisina kohtina, että näitä ei saa toteuttaa, etenkin kun nyt täällä moni on puhunut lasten aseman parantamisesta ja että lapsiin ei saa kohdistua leikkauksia, niin jotta siellä nyt ei sit olisi vaan niitä pelkkiä kaljatelttoja, niin toivoisin, että mahdollisimman moni valtuutettu olisi näissä esityksissämme mukana, että myöskään näitä 74, 75 kohtia ei toteutettaisi. Sitten aikaisemmin ryhmäpuheessani esitin tästä kohdasta 120 muutosesityksen, jonka nyt
Vedän pois sen takia, että kristillisdemokraateilla on samaan pykälään kohdistuva poistoesitys, jota koko ryhmämme kannattaa, niin emme tätä omaa esitystämme enää esitä. Ja sitten myös ryhmämme esittää valtuustotoivomuksen koskien syksyn talousarviokäsittelyä, joka kuuluu seuraavasti. Toivomme, että tänään tasapainotustoimenpidelistalta poistettuja toimenpiteitä ei tuoda uudestaan tasapainotuksiksi talousarvion 2024 käsittelyssä, vaan näiden säästökohteiden osalta toimialoille annetaan työrauha talousarviovuodeksi 2024. Kiitos puheenjohtaja. Kiitos, ja saanko toivomuksen kirjallisena? Hyvä. Kiitos Antti. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Kekkonen. Olli, ole hyvä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Repliikkivuoro. Pitkästä aikaa sellaisia ei ole ollut. Ihan tuohon valtuutettu Hyyryläisen katselin tätä numeroa 75, niin huomasitko, että palkataan uusi tuottaja vasta toukokuusta alkaen? Helmi, maalis, huhti, touko. Meillä on ei varmaan kerätä palkkaamaan aikaisemmin, vaikka nyt mitä päätettäisiin. Ihan vaan huomiona. Kiitos. Kiitos Olli. Eikä enää muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun tähän. Antti, mitäs tähän äskeiseenkö? No, ole hyvä Antti. Nyt on päällä. Kiitos puheenjohtaja. Osaisiko nyt joku täällä salissa olevista virkamiehistä sanoa, että onko tämä oikeasti vaan niin kuin talousarviokorjaus vai tämä kohta 75, koska jos näin on, että sillä ei ole vaikutusta, niin sitten Vasemmistoliitto vetää pois sen 75 poistoesityksen. Mutta tähän emme saaneet vastausta, kun kysyin tuossa kulttuurijohtajalta viikolla sähköpostitse, niin en ole saanut vastausta näihin kohtiin, ja siksi tämä täällä poistoesityksessä on vielä. Osaisiko talousjohtaja vastata tähän kysymykseen? Vahvistuneen arvauksen, että se on tosiaan kirjaimellisesti, se on viivästyminen, josta tulee säästöä suhteessa siihen tasoon No kiitos, jos näin on, niin Vasemmistoliitto vetää sen kohdan 75 poistoesityksen pois. Nyt ei enää pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän yleiskeskustelun asiasta ja joudumme muutamassa kohdassa äänestämään. Laskin, että 20 kohtaa menee äänestykseen. Tehdään tämä rauhallisesti, koska meidän teknikkomme Saila Piipari-Huovilla tässä järjestää meidän äänestyksiä, eli mennään ihan rivi kerrallaan. Ja ensimmäinen äänestettävä kohta on kohta 33, tai rivi 33, jossa teknisten palvelujen vastuualueena on leikkikenttien lopetus, leikkikenttien huollon hoidon pienentäminen esimerkiksi priorisoimalla leikkikenttien hoitoa, ja menon vähennys on 10 700. Tämä on mun käsittääkseni, jos Antti kuuntelee, niin Vasemmistoliiton ehdotus, eikö ole, kohta 33, joo. Ja äänestetään seuraavasti, eli kaupunginhallituksen esitys on jaa, ja Vasemmistoliiton esitys on ei. Onko Saila valmiina? No niin, nyt saa äänestää. Tämä oli hyvä harjoittelu myöskin minulle, että äänestinpä tässä taas väärin. Ääniä annettu 51 kappaletta, kyllä jaa-ääniä 31 ja ei-ääniä 20, joten kaupunginhallituksen esitys tulee päätökseksi.
Mennään seuraavaan kohtaan, eli yksityistiet. Ja tämä on käsittääkseni perussuomalaisten ehdotus, eikö näin? Ja siellä 37, teknisten palvelujen vastuualue edelleenkin, ja täällä on yksityistieavustukset pois, ja menon vähennys on 60 000 euroa. Kaupunginhallituksen esitys on ja perussuomalaisten esitys ei. Saila kertoo sitten, kun on valmista. Nyt on valmista. Eeva-Liisa. No niin. Ja ääniä annettu 51, joista jaa-ääniä 31 ja ei-ääniä 20, joten kaupunginhallituksen ehdotus on tullut hyväksytyksi. Seuraava rivi on rivi 41, edelleen teknisten palvelujen vastuualue. Ja tässä on tullut mun käsittääkseni nyt semmoinen muutosesitys tähän kohtaan, oliko perussuomalaisten esityksenä, että vain yksityisteiden valot sammutetaan, oliko näin? Ei. KD:n esitys. Okei, siitä nyt ei summaa, että jos saanut selville tähän kohtaan. Joku säästö tulee. Eli KD:n kaupunginhallituksen esitys on ja KD:n esitys on ei. Ja nyt on siis kohta 41, valojen sammutus. Ja ääniä annettu 51 kappaletta, jaa-ääniä 44 ja ei-ääniä 7, joten kaupunginhallituksen esitys on tullut valtuuston päätökseksi. Seuraava kohta, 43, ulkoilureittien hoito, ja se löytyy myöskin teknisten palveluiden vastuualueella. Ulkoilureittien ja raittien hoidon lopetus ja menon vähennys 10 000 euroa. Ja tämä on SDP:n ehdotus, eikö niin Tiina? Joo. Eli kaupunginhallituksen esitys on ja SDP:n muutosesitys on ei. Ja ääniä annettu 15 kappaletta, ja-ääniä annettu 14, ei-ääniä 37, joten SDP:n muutosesitys on tullut valtuuston päätökseksi. Menemme seuraavaksi kohtaan 51, jossa on SDP:n muutosesitys, joka kuuluu tekstilisäyksenä, eli varahenkilö täyttämättä 2023. Ja tämä on myöskin teknisten palvelujen vastuualueella. Ja tässä ei ole menovähennyksiä, tämä on ainoastaan tekstilisäys. Eli kaupunginhallituksen esitys on ja SDP:n tekstimuutoslisäys on ei. Ääniä annettu 51, jaa-ääniä 25, ei-ääniä 26, joten SDP:n tekstimuutoslisäys on tullut valtuuston päätökseksi. Mennään kohtaan 72, kulttuurin kausituottaja. Tämä nyt taisi jäädä sitten Vasemmistoliiton ehdotukseksi, onko näin? Eli koko summa 15 863 poistettaisiin säästöesityksestä ja kohta 72, siis tämä on kulttuurin vastuualue, eli ei täytetä meripäivätuottajan määräaikaista toimea, kuormittaa henkilöstöä. Ja tämä säästö, mikä poistettaisiin, olisi 15 863 euroa. Tästä äänestetään siten, että kaupunginhallituksen ehdotus on ja vasemmistoliiton muutosehdotus on ei.
Ääniä annettu 51 kappaletta, jaa-ääniä 11 ja ei-ääniä 40, joten vasemmistoliiton muutosesitys on tullut valtuuston päätökseksi. Kohta 74, kausituottaja, vasemmistoliiton esitys myöskin kulttuurin vastuualueella. Ei täytetä lasten meripäivän tuottajan määräaikaista toimea, kuormittaa henkilöstöä. Menovähennys 5 937 €. Kaupunginhallituksen esitys on jaa ja vasemmistoliiton muutosesitys on ei. Ääniä annettu 51 kappaletta, joista jaa-ääniä 43 ja ei-ääniä 8. Kaupunginhallituksen esitys on tullut valtuuston päätökseksi. Seuraava kohta on kohta 77. Kirjastonhoitajaa ei rekrytä. Tämä on niin ikään kulttuurin vastuualueella. Ja menovähennyksenä on 40 191 € ja vasemmistoliiton ehdotus. Äänestyksessä kaupunginhallituksen ehdotus jaa. Vasemmistoliiton muutosesitys on ei. Ja ääniä annettu 51 kappaletta, jaa-ääniä 43 ja ei-ääniä 8 kappaletta, joten kaupunginhallituksen esitys on tullut valtuuston päätökseksi. Seuraava kohta on kohta 96. Ja koskee opetustoimen hallintoa. Ja nyt tässä on ilmeisesti SDP:n ehdotus, eikö niin? Muutosesitys. Ja tämä kuuluu näin, että budjettivarauksen pienentäminen, nuorten työpajat, ylibudjetointi tasoitetaan 2 edellisen vuoden toteuman tasoon, eli resurssointi tarkennettu ja päivitetty ja menovähennysvaikutus 70 600 €. Kaupunginhallituksen esitys jaa ja SDP:n muutosesitys on ei. 96, joo. Ääniä annettu 51 kappaletta, jaa-ääniä 13 ja ei-ääniä 38, joten SDP-muutosesitys on tullut valtuuston päätökseksi. Seuraava kohta 99, perusopetus ja tuntikehys. Ja tässä SDP:n ehdotus, perusopetuksen tuntikehysmuutos tarkoittaa opetuksen resurssien ja ryhmien vähentämistä. Tämä näkyy muun muassa perusopetuksen keskimääräisen ryhmäkoon kasvuna siten, että palaamme vuoden 2020 tasoon tunnusluvulla 19,2. Ja tiedustelen tämän äänestyskohdan kohdalla, että onko valtuusto yksimielinen. Näin nyökkäillään, eli valtuusto yksimielisesti päättää poistaa tämän säästöehdotuksen tuntikehyksen vähentämisestä. Ja se on tullut päätökseksi. Siirrymme kohtaan 100. Perusopetus ja koordinoiva OPO. Vasemmistoliiton ehdotus on poistaa tämä säästörivi, ja tämä on, että suunnitelmaa osa-aikaisen koordinoivan OPOn palkkauksesta ei toteuteta. Varaus on nyt ja esitetään jätettäväksi käyttämättä. Säästövaikutus 29 000 €. Kaupunginhallituksen esitys on jaa ja vasemmistoliiton muutosesitys on ei. Ääniä annettu 51 kappaletta, jaa-ääniä 43 ja ei-ääniä 8, joten kaupunginhallituksen esitys on tullut valtuuston päätökseksi.
Seuraava kohta, niin ikään perusopetus ja 2 vuosiviikkotunnin poisto tarjonnasta. Ja tässä on 101. 2 vuosiviikkotunnin valtakunnallisen tuntijaon minimimäärän ylittävä vuosiviikkotunnin poistaminen tarjonnasta. Ja se koskisi 3. luokan matematiikkaa, 8. luokan ruotsia. Ja menovähennysehdotus on 45 000. Ja onko tässäkin valtuusto yksimielinen? Siltä vaikuttaa. Eli tämä rivi poistetaan säästöehdotuksesta ja tulee valtuuston päätökseksi. Kohta 104, perusopetus edelleen ja oppilaskuljetukset. Ja tämä on perussuomalaisten muutosesitys, että poistetaan tämä rivi, menovaikutus 10 000 €. Ja ehdotus kuuluu, että oppilaskuljetusten tehostaminen, mikä voi vaikuttaa osittain odotusaikoja pidentävästi. Ja tässä kaupunginhallituksen esitys on jaa ja perussuomalaisten muutosesitys on ei. Ääniä annettu 51 kappaletta, jaa-ääniä 31 ja ei-ääniä 20, joten kaupunginhallituksen esitys tulee valtuuston päätökseksi. Ja kohta 109, lukiokoulutus. Alkuperäinen esitys menovähennykseksi on tässä kohdassa 77 943 €. Mutta SDP:n esitys kuuluu, että Lyseon kurssitarjontaa ei supisteta, muut säästöt realisoidaan, joten säästösummaksi jää näin ollen 53 000 €. Onko Tiina oikeassa? Siis tämä 24 000 poistetaan vai jää? Joo. Okei, eli sinne jää säästöksi tämä 24 943 €. Okei, no nyt ymmärsin minäkin. Joo. Ja kysyn tässäkin kohtaa, onko valtuusto yksimielinen? Yksimielisesti päätämme jatkaa kurssitarjontaa Lyseolla. Ja kohta 110. Lukiokoulutus, Karhulan lukion tasapainotus. Ja jos Tiina mainitset vielä summan tässäkin kohtaa, niin saan itselleni sen oikein. Eli säästöksi jää 37 293 € ja vastaavasti kuin Lyseosta, niin Karhulan lukion kurssitarjontaa ei supisteta, muut säästöt realisoidaan. Näin. Kysyn, onko valtuusto yksimielinen? Valtuusto yksimielisesti päättää myöskin Karhulan lukion kurssitarjontaa jatkaa entisellään. Mennään kohtaan 111. Aikuislukio. Ja täällä on KD:n ehdotus, että poistetaan rivi, joka säästövaikutus on 28 000 €. Ja se ehdotus kuuluu, että syyslukukaudella 23 tasapainotus toteutetaan henkilöstöresurssin suuntaamisesta aiemmin suunnitelusta poiketen. Toimet heikentävät kotkalaisten opiskelijoiden mahdollisuuksia opiskeluun. Ja tässä ymmärrän, että ei vallitse yksimielisyys, joten äänestetään. Kaupunginhallituksen esitys on jaa ja kristillisdemokraattien muutosesitys ei. Ääniä annettu 51 kappaletta, jaa-ääniä 41 ja ei-ääniä 10, joten kaupunginhallituksen esitys on tullut valtuuston päätökseksi. Siirrytään kohtaan 115, eli varhaiskasvatuksen vastuualue. Täällä
onko vasemmistoliitto nyt sitten ehdottanut tätä ensin vai SDP? SDP. Eli 5-vuotiaiden maksuttomasta varhaiskasvatuksesta luopuminen, ja heidän ehdotus on, että tästä tämä poistetaan. Kysyn tästä, onko valtuusto yksimielinen? Ei ole. Sitten äänestämme. Kaupunginhallituksen esitys on jaa. Ja SDP-vasemmistoliiton muutosesitys on ei. Ja kohta on siis 115. Ääniä annettu 51 kappaletta, jaa-ääniä 13 ja ei-ääniä 38, joten SDP:n muutosesitys on tullut valtuuston päätökseksi. Siirrytään kohtaan 119. Varhaiskasvatuksen vastuualue. Tämä on vasemmistoliiton, onko Antti? Keskustankin kannattamana. Joo. Ja tässä oli semmoinen muutosesitys, että tähän jäisi avoin perhehoito, eikö niin? Perhepäivähoito jäisi. Ja onko se säästöesitys sitten, kirjasinko oikein tuossa ryhmyreiden kokouksessa, että säästö olisi 55 504 vai toisinpäin? 31 504. Olisi tähän paperille näköjään kirjoitettu oikein. Eli ei olla yksimielisiä tästä kohdasta, joten kaupunginhallituksen esitys on jaa ja vasemmistoliiton muutosesitys on ei. Ääniä annettu 51 kappaletta, jaa-ääniä 41 ja ei-ääniä 10, joten kaupunginhallituksen esitys tulee valtuuston päätökseksi. Sitten kohta 120, eli varhaiskasvatuksen vastuualue. Ja KD ehdottaa, että tämä rivi poistetaan, eikö niin Mikko? Joo. Eli säästöt palvelujen ostoissa, vähennetään koulutusten ostoa, suositaan maksuttomia koulutuksia 44 000 euroa, kokousneuvottelukuluista 5 000, toimiston hallintopalveluista 31 300. Tässä on sitten mukana kopiointi, käännätys, järjestelmälisenssit, postituskulut, ATK-kulut ja kustannuskorvaukset. PPH-kustannuskorvauksesta 10 000 euroa ja muista palveluista 20 000 euroa, muun muassa työnohjauskuluja. Ja kaupunginhallituksen esitys on jaa ja KD:n esitys on ei. Ääniä annettu 51 kappaletta, joista jaa-ääniä 42 ja ei-ääniä 9, joten kaupunginhallituksen esitys on tullut valtuuston päätökseksi. Ja sitten vielä kohta 122, eli kokoomuksen esitys poistetaan investointien kohdasta 65371 300 000 euroa, eli sinne jäisi 1,4 miljoonaa euroa maanhankinnolle. Oliko näin? Hyvä. Ja mennään äänestämään ja kaupunginhallituksen esitys on jaa ja kokoomuksen muutosesitys on ei. 122, joo. Ole hyvä. Ole hyvä. Korvassa ei ollut mikrofoni Ajattelen vain päällä. teknisenä, koska tämä kokoomuksen esitys ei kohdistu tähän liitteeseen, vaan se kohdistuu siihen investointiliitteeseen, niin ehkä olisi hyvä kohdentaa myös tämä muutosehdotus siihen investointiliitteeseen, eikä liittää sitä tähän uutena 122 kohtana. Näin tulkitsisin tätä asiaa. Eli mennään sitten investointiliitteeseen kohtaan 1.
Äänestys kuitenkin sama, eli kaupunginhallituksen pohjaesitys on jaa ja kokoomuksen muutosesitys on ei. Äänestys on jo suoritettu ja saimme myöskin tuon listauksen oikein. Tyydyttääkö kaupunginhallituksen puheenjohtaja tämä muutos? Sammuttakaa vielä mikki, niin uskaltaa kiroilla. Ääniä annettu 51 kappaletta, jaa-ääniä 37 ja ei-ääniä 14, joten kaupunginhallituksen pohjaesitys on tullut valtuuston päätökseksi. Ja näin olemme käsitelleet tämän pykälän ja saaneet muutoksia meidän talousohjelmaan tälle vuodelle jo. Ja näillä muutoksilla valtuusto hyväksyy kaupunginjohtajan ehdotuksen talousarvion muutokseksi 2023. Ja kaupunginvaltuusto hyväksyy lautakuntien käyttösuunnitelman muutokset edellä esitetyillä toimenpiteillä ja oikeuttaa talousyksikön toteuttamaan talousarvioon tarvittavat tekniset muutokset ja korjaukset. Ja pykälä loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 49. Kiinteistönmuodostusmaksutaksan muuttaminen. Päätösehdotus kuuluu, että valtuusto päättää hyväksyä kaupungin kiinteistötoimitusmaksutaksan liitteen mukaisesti ja siten, että se tulee voimaan 1.6.2023 alkaen. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten pykälä tulee valtuuston päätökseksi. Siirrytään pykälään 50. Asemakaavan muutos. Sunilan tehdas, kaava 0222. Tämmöinen pitkähkö esitys täällä, että valtuusto päättää hyväksyä asemakaavan muutoksen koskien 37. kaupunginosaa Sunila, korttelia 1, tontteja 3 ja 5 sekä tila 285-404-1-204 Stora Enso Oyj, Sunilan tehdas, kaava numero 0222 kaupunkisuunnittelun ehdottamalla tavalla sekä lausuntoihin annetut vastineet. Avaan keskustelun. Ensimmäinen pyydetty puheenvuoro, valtuutettu Virtanen. Sami, ole hyvä. Kiitoksia arvoisa puheenjohtaja. Siinä mielessä tärkeä pykälä, tämä kaava, mikä meillä on nyt käsittelyssä, osoittaa sen, että suomalainen metsäteollisuus on osa vihreää siirtymää ja pystyy tarjoamaan ratkaisuja vihreän siirtymän osalta ja myös tähän ilmastonmuutoksen vastaiseen toimintaan. Tämä on myös osoitus siitä, että metsäteollisuus Kotkassa jatkossakin on keskeinen osa meidän elinvoimaa, meidän taloutta, keskeinen osa sitä, että meillä on metsäteollisuuteen liittyviä työpaikkoja tulevaisuudessakin. Tämä kaava mahdollistaa sen, että Stora Enso pystyy tekemään investoinnin liittyen tähän ligninin hyötykäyttöön. Kiitos Sami. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Elo. Jari, ole hyvä. Puheenjohtaja, yhdyn edellisen puhujan kommentteihin. Laadukas kaava on tehty, nyt toivotaan vaan parasta työpaikkoja tulisi se investointipäätös. Kiitos. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen ehdotus tulee valtuuston päätökseksi. Siirrytään pykälään 51. Etelä-Kymenlaakson seudullinen kotouttamisohjelma 2023-2026. Päätösesitys kuuluu. Tämän liitteenä on Etelä-Kymenlaakson kotouttamisohjelma 23-26 ja valtuusto päättää Kotkan kaupungin osalta hyväksyä Etelä-Kymenlaakson kotouttamisohjelman 23-26 liitteen mukaisesti. Avaan keskustelun. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö, valtuutettu Hasu. Johanna, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Muutama kommentti Etelä-Kymenlaakson seudullisesta kehittämisohjelmasta. Olemme isojen uudistusten äärellä. Koto 24 ja TE24 astuvat samanaikaisesti voimaan tammikuussa 2025. Näitä ohjelmia tarkastellaan erityisesti etelä-kymenlaaksolaisten näkökulmasta.
Lähtökohtana on, että meistä tulee muiden kuntien, kolmannen sektorin ja eri yhteisöjen kanssa vahva, uskottava sekä taloudellisesti vakaa kotoutumis- ja työllistymispalveluiden järjestäjä. Uusi kotolaki lisää kunnan vastuuta, mutta mikä uusi laki? Sekö, joka on ajateltu tulemaan voimaan tammikuussa 2025, vai se, jota meidän tuleva hallitus alkaa tehdä uudenlaisten maahanmuuttonäkemystensä pohjalta? No mutta koska meillä tämä paperi on tässä nyt käsiteltävänä, niin siitä muutamia huomioita. Kotoutumislain mukaan kunnan tai useamman kunnan on yhdessä laadittava kotouttamisohjelma, joka kattaa kaikki kunnan alueella asuvat maahanmuuttaneet. Kunnan vastuulle tulevat muun muassa työvoimapalveluina järjestettävien kotoutumispalveluiden, kuten kotoutumiskoulutuksen järjestämisvastuu. Uskon, että muutokset tuovat raikkautta toimintaan siinä tapauksessa, että kaikki potentiaaliset toimijat tulevat innolla mukaan toimintaan. Nyt kolmannesta sektorista ei puhuta muuta kuin että he tarjoavat vain kerhoja ja tiloja kohtaamiselle. Kotka mainitsee ikääntyvien maahanmuuttajapalvelun eli Koskenrinteen STEA-hankkeen ja Hamina-Kaakonkulman maahanmuuttajayhdistyksen. Kuka tai ketkä tämän noin 40-sivuisen tavoitekokonaisuuden päämäärät lähtevät toteuttamaan, ovat paljon vartioina. Kunnan vastuu kasvaa. Olisiko neuvottelun paikka sellaisten toimijoiden kanssa, jotka ovat pystyneet osoittamaan toimivansa vastuullisesti ja arjessa toimivat heidän kanssaan? Toivon, että kolmas sektori otetaan mukaan neuvotteluihin ja käytännön toimintasuunnitelman laadintaan. Lopuksi, ei käy kiistäminen, että on saatu iso ohjelma rakennettua. Arvoisa puheenjohtaja, lopuksi haluan vielä kiittää valmistelijoita. Kiitos. Kiitos Johanna. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Tuomela. Milla, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Kuten Johanna tuossa edellä, niin itse olen kiinnittänyt myös huomiota siihen, että paikoitellen tässä ohjelmassa on pientä puutteellisuutta. Itse haluan nostaa esille tähän erityisesti kohdan 3.1, joka on lapset, varhaisnuoret ja lapsiperheet. Lasten ja nuorten kotoutumisessa on koululla ja toimivalla koulun ja kodin välisellä yhteistyöllä merkittävä rooli. Perusopetuksen järjestäminen on yksi keskeisistä kuntien tehtävistä. Tuntuukin erikoiselta, että kuntien kotouttamisohjelmassa ei lasten ja nuorten osalta mainita sanaa koulu kertaakaan, vaikka juuri koulu on yksi kuntien keskeisimmistä kyseisen ikäryhmän kotoutumista tukevista toiminnoista. Ohjelmassa on hyvin nostettu esille alueellisia maahanmuuttajille suunnattuja sekä kotoutumiseen tukemiseen keskittyviä palveluja ja toimintoja. Toivon kuitenkin, että tämän lisäksi jatkossa ohjelmaa laadittaessa pohditaan syvällisemmin kuntien roolia kotoutumisen tukemisessa niiden tuottamien peruspalveluiden, kuten esimerkiksi peruskoulutuksen ja varhaiskasvatuksen järjestämisen kautta. Kiitos. Kiitos Milla. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Rauhala. Jouko, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kuten on todettu jo, kysymyksessä on kotoutumislain mukainen asiakirja, jossa on pyritty huomioimaan kotoutumislakiin ja ulkomaalaislakiin kuluvan vuoden aikana tulevat muutokset sekä 25 kotoutumislain kokonaisuudistus. Hyvä niin. Ohjelma tukee laadukkaita paikallisen kotouttamisen järjestelyjä ja konkreettista toimintaa. Kuitenkin kahta asiaa kommentoin. Liikunnan merkitys ja mahdollisuudet keinona edistää kotoutumista sekä myös urheiluseurojen ja muiden yhdistysten asema liikkumisen ja terveysliikunnan edistäjinä on kirjoitettu ohjelman alalukuihin 2.5 ja 2.8 varsin onnistuneesti, mutta luvun 5 tavoitteissa, tehtävissä ja mittareissa asia ei näy juuri lainkaan. En ole sinänsä huolissani, ohjelmahan on vain ohjelma, käytäntö ratkaisee. Toivonkin, että hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen, liikuntatoimi ja maahanmuuttajapalvelut pitävät yhdessä huolen siitä, että varsin hyvällä tasolla olevan paikallisen seurayhteistyön mahdollisuudet hyödynnetään täysimääräisesti ja myös näkyvästi.
Toinen kommenttini liittyy alalukuun 4.1, osallisuus. Kuten tekstissä todetaan, osallisuus on yksi tärkeä keino ehkäistä syrjäytymistä ja vähentää eriarvoisuutta. Tätä päämäärää edistettiin hyvien väestösuhteiden edistämisen tapahtumassa tässä samassa salissa järjestetyssä tilaisuudessa pari viikkoa sitten. Minulle mieleen tilaisuudesta jäi siellä esitetty toive kaupungin päättäjien osallistumisesta maahanmuuttajien kerhotapahtumiin, kokouksiin ynnä muihin vastaaviin tilaisuuksiin. Esitänkin harkittavaksi tämänkaltaisen osallistumismuodon käyttöönottoa esimerkiksi siten, että hyvinvointilautakunta ottaa vastuulleen osallistumisen edellyttämän yhteydenpidon ja osallistumisen koordinoinnin kaupungin ja maahanmuuttajaryhmien välillä. Uskoisin, että tarpeellinen määrä päättäjiä olisi mahdollisuus saada aktivoitumaan asiassa hivenen saman tapaan kuin on onnistuneesti tapahtunut kylässä Kotkassa kyläiltojen osalta. Kiitos. Kiitos Jouko. Eikä muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginhallituksen ehdotus tulee valtuuston päätökseksi. Pykälän loppuun käsittely. Seuraava pykälä, pykälä 52, on Katariinan, Hirssaaren ja Kotkansaaren pientalotonttien hinnoittelu. Ja täällä on ehdotus, että valtuusto hyväksyy kaupunginhallituksen ehdotuksen ja avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten valtuusto hyväksyy kaupunginhallituksen ehdotuksen. Pykälän loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 53, eli valtuustoaloitteet. Näyttää siltä, että meillä olisi 5 valtuustoaloitetta. Pyytäkää puheenvuoroja, olkaa hyvä. Ensimmäinen puheenvuoropyyntö, valtuutettu Brufors. Riina, ole hyvä. Joo, kiitoksia puheenjohtaja. Jätän kokoomus RKP-valtuustoryhmän puolesta aloitteen koskien Googlen palveluiden sekä avoimen lähdekoodin ohjelmistojen ja laitteistojen hyödyntämistä Kotkan kaupungissa. Tässä aloitteessa esitämme, että Kotkan opetustoimessa ja esimerkiksi luottamushenkilöorganisaatiossa siirrytään käyttämään Googlen ohjelmistoja Microsoftin 365-palveluiden sijaan. Samalla kannustetaan ottamaan Google-palvelut käyttöön soveltuvin osin myös muilla toimialoilla. Perusteluja tälle muutokselle: matalammat lisenssikustannukset, kevyemmät laitteistovaatimukset, maksuttomat Google-sovellukset hyödynnettävissä myös omissa laitteissa kotona, merkittävät kustannussäästöt, jotka on jo realisoituneet Haminassa, hyvät kokemukset Haminan ja Helsingin kaupungeissa. Lisäksi kannustamme opetustoimea ottamaan käyttöön avoimen lähdekoodin ohjelmistojen ja laitteita, erityisesti ohjelmoinnin opetuksessa. Ja tämä on lähetetty kirjaamoon tämä aloite. Kiitos. Kiitos Riina. Seuraava puheenvuoropyyntö, valtuutettu Rauhala. Jouko, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Olen nimennyt tämän kokoomus RKP-valtuustoryhmän aloitteen virkamatkustamiseen liittyvän raportoinnin kehittämiseksi. Kotkan kaupungin hallintosäännön mukaan kaupunginhallitus hoitaa kaupungin kansainvälisiä asioita ja vastaa sisäisen valvonnan järjestämisestä ja yhteensovittamisesta siten, että toiminnan laillisuus ja tuloksellisuus varmistetaan. Kaupungin virkamatkoja koskeva ohje käskee ulkomaan matkojen raportoinnista. Matkaraportit taltioidaan käytössä olevaan Populus-matkahallintajärjestelmään, johon pääsy on rajoitettu. Vallitsevan käytännön mukaisesti ulkomaan matkaraportti esitellään kaupunginhallitukselle osavuosikatsauksen ja tilinpäätöksen yhteydessä puolivuotiskoonnoksina 2 kertaa vuodessa. Osana talouden seurantaa käsiteltävä ulkomaan matkaraportti ei sisällä esittelytekstiä eikä muuta täydentävää selvitystä, jolloin se mahdollistaa ainoastaan toteutuneiden matkojen kustannusten seurannan. Näin ollen ulkomaanmatkojen tarkoituksenmukaisuuden ja vaikuttavuuden arviointi sekä matkoista saadun tiedon hyödynnettävyys jää mahdollisesti puutteelliseksi.
Kokemusten valossa asiakokonaisuutta tulisi myös arvioida toimintojen läpinäkyvyyden ja tulevaisuudessa ehkä myös talouden tasapainottamisen näkökulmista. Esitetään, että jatkossa raportointi ulkomaan matkoista eriytetään kaupunginhallituksen esityslistoissa omaksi pykäläkseen. Lisäksi esitetään selvitettäväksi mahdollisuus sisällyttää yksittäisten matkojen matkaraportit kokonaisuudessaan samaan pykälään esimerkiksi asiakirjalinkkeinä tai luoda muu järjestely, joka mahdollistaa yksittäisten matkojen raporttien vaivattoman saavutettavuuden. Kiitos. Aloite on jätetty ohjeiden mukaan kirjaan. Kiitos. Kiitos Jouko. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Bruus. Marianne, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut. KD-valtuustoryhmä jättää valtuustoaloitteen koskien kirjaston poistuvien kirjojen poistomyyntiä. Tämä käytäntö on vaivihkaa sieltä hävinnyt ja asiaa tiedusteltaessa henkilöstö oli hieman vaivaantunut ja olivat vähän pettyneitä, että sitä myyntiä ei enää ole ja kuulemma hyviä rahoja tullut kirjastolle, jonka avulla pystytty hankkimaan uusia kirjoja. Toivomme asian selvittämistä, miksi tämä myynti on poistettu. Ei ole mielestämme ajan hengen mukaista hävittää isoja määriä kirjoja, jos niille olisi kiinnostuneita ostajia, tai vaikka hyötykäyttöä päiväkoteihin tai vaikka terveyskeskuksen odotustiloihin. Kiitos. Kiitos Marianne. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Tiusanen. Kari, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Lyhyesti virsi kaunis. Aloitteen otsikko on tarjoilukokouksissa. Perussuomalaisten valtuustoryhmä esittää säästötoimenpiteenä, että kaupunginhallituksen, valtuuston sekä kaikkien lautakuntien kokouksissa pidättäydytään jäljellä olevan valtuustokauden aikana kaikista tarjoiluista kokouksien yhteydessä, erikoistapauksia lukuun ottamatta. Näin ovat päättäneet talouden lisätalousarvion yhteydessä myöskin perusopetuksen lukion rehtorit omassa kannanotossaan. Perussuomalaisten ryhmä ja Kari Tiusanen toimitettu. Kiitos Kari. Seuraava puheenvuoropyyntö valtuutettu Hasu. Johanna, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Aiheena henkilöstötilannekuvan parantaminen ja vaihtuvuuden hallinta. Osaavan työvoiman saatavuuden haaste tunnistetaan valtakunnallisesti. Kotkan kaupungissa avautui vuonna 2022 yli 400 työtehtävää. Jaha, jotakin tapahtui. No niin. Ja niihin liittyviä työhakemuksia käsiteltiin lähes 2500 kappaletta. Kaupungissa onkin kiinnitetty erityistä huomiota henkilöstön rekrytoinnin vahvistamiseen. Henkilöstön vaihtuvuuteen johtaneita syitä ei dokumentoida eikä analysoida systemaattisesti, tai ainakaan siitä ei raportoida säännöllisesti. Näin ollen ei ole mahdollista kokonaisvaltaisesti arvioida muun muassa oman organisaation sairastavuuden, eläköitymisen, johtamisen, toimintatapojen sekä työn tekemisen tuen vaikutusta henkilöstön vaihtuvuuden syihin. Päätöksentekijät kaipaavat tietoa päätösten perusteiksi siitä, miksi vaihtuvuus on näin suuri, mikä siihen vaikuttaa ja mitä se maksaa. Esitetään, että kaupungille luodaan yhdenmukainen henkilöstövaihtuvuuden syiden seurantajärjestelmä ja että siitä raportoidaan päätöksentekijöille säännöllisesti. Henkilöstön vaihtuvuuden syiden paremmalla tunnistamisella arvioidaan olevan merkitystä Kotkan kaupungin organisaation, henkilöstökokoonpanoon, palkkoihin ja palkitsemiseen liittyvien sekä muiden työnantajakuvaa ja työnimua parantavien päätösten yhtenä perusteena. Aloitteen tekijä on kokoomus RKP-valtuustoryhmä. Kiitos. Kiitos Johanna, ja kaikki aloitteet lähetetään kaupunginhallituksen käsiteltäviksi. Ei muita aloitteita eikä muita pykäliä, joten kaupunginvaltuuston kokous päättyy.